Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevinaan täällä? Osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän romunsa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, me nyt vittu jo. Ei jumalauta oikeesti, ei vittu, miksi toi saatana idiootti taas tuolla köpöttelee? Menis nyt se vittu oikeesti tuolta. Ei tässä oo vittu mitään järkeä enää vittu. Päivä on pilalla, that's it. Ei vittu, pitiks sunkin nyt vittu tulla tähän haisemaan vittu? Ihan tarpeeksi toi jokki haisee ihan kuselle, niin vittu nyt täällä haisee kusia paskasotella sekaisin. No niin, kiitos sulle vittu. Katos, sehän on Peräjärven paskakuski, ja vittu se tulee taas ton vittu paskansa kanssa tänne vittu riehumaan. Mennyt vittu oikeesti sieltä jo hei. Ai et kisaa haluut ton sun romun kanssa ajaa vittu. Hei, eihän sä oot lähelläkään noita kuninkuusluokan ajoissa edes. Ei susta kyllä oo mihinkään, en mä tiedä lähdekö sun kaskaapaa. Toi on niin paskan näköinen vitun vekotin toi sun autosta. En tiedä oikein. Pitää vähän miettiä vielä mitä ton kanssa tehdään. Ei tästä tuu mitään oikeesti. Vittu hommaa nyt vittu kunnon auto, niin katsotaan uudesta. No hei vittu, miten sä tätä paskaa juot? Eihän toi on vittu mitään. Tottahan satana saa joken paskahuusista ihan tarpeeksi. Juo sinäkin kurjala. Hei jumalauta oikeesti. Eihän nyt vittu saatana paska juo kukaan. Toi on ihan pelkkää paskaa. Heitä nyt vittuu jo tommoset kaljat. Ei vittu, taasko se juottaa saatanaa paskaa? Teimo, kun sulle vittu aina myy. Sun pitäis kysyä kyllä Teivolta, että vittu se hommaa sitä vittu kurjalaa sinne kauppaan. Ei tässä on vittu mitään järkeä tossa hommassa. Ota hei yksi kurjala ja vittu paino nyt vittuun siitä oikeesti. Pattoo nyt peukalo nyt vittu hanuris vittu. Tolla tee vittu mitään täällä. Mä en mikään saatana taksikuski oo. Paino nyt vittu oikeesti. Ai jaha, täällä on vaan tämmöiset merkit näköjään tänään. Ei jumalauta oikeesti vittu. Koht kuule saatana sattuu ja sanonko ketään ja pahasti. Näytäpä vittu vielä kerran saatana sormeen, niin vittu se on viimeinen kerta sitten. Tuppa tänne näyttää vittu sormeesta, niin vittu mä syötän sen sulle. Siis mitä vittua oikeesti he? Tuu vittu tänne näyttää saatana sormeesta vittu, jos sulla on jotain vittu asiaa saatana mulkku. Nyt vittu loppu se saatana huitaminen tai koht pamahtaa ja vittu kovaa. Perkele kohta vittu lähtee. Vittuuks huidot siinä saatana nyrkillä, vittu koot läsähtää sinne vittu. Ja tulee kuule semmonen osuma, että vittu sä oikeesti lähet siitä ja vittu kun leppäkeihäs. Hei mestari hei, tuu ottaa vähän kaljaa hei. Onks sulla minkälaista kaljaa tarjoa? Mulla on sitä tätä kurjala. Moro, mitä äijä? Sua sentään näkee kylilläkin. Kosolasta kuulunut mitään sen jälkeen, kun ostivat tietokone. Hei, mitä vittua sä huidot? Tuus tänne huitoon saatana napina. Työnnäs kuule se sormi ihan vaan suoraan perseesees. Hei, ei tää oo mitään hanavettä. Mitä ihmeen mehua sä juot? Multa saisit tonnin pullo ihan kunnon juomia. No sen verta hyvä kaveri kummiskin oot, että 900 voi myydä. No okei, sanotaan sitten vaikka 850. No joo, voin mä nyt 100 sen pudottaa. No 600 voi myydä, mut sitä halvemmalla et kyllä saa. Luuletko sä ihan tosissaan, että nää on ilmaisia? Vedä narukaalla ja hyppää paskakaivoon. Noniin, kiitoksia. Älä sitten juo kaikkea kerralla, kolahtaa mennä kuin nyrkki silmään. No niin, lähdetään kattoo kuka on nopein. Onko tuossa päivästä jäljellä? Ei olisi eka kerta, kun Teimo myy pilaantunutta maitoa. Noniin, joo. Moro. Joo, 25. Laitetaan se persepenkki, niin päästään lähtemään. Sä sitten kerret lähtiinsä kaikki nuo roskat lattialta. Tässä pussissa ei kaljaa juo. Tuppa se tupakka saman tein. Laitahan se pullo pois siellä. Nyt loppuu saman tein se käsmerkkien näyttely. Ei tarvi rämpyttää sitä nappia. Lopeta sen napin rämppeeminen. Noniin, sinun pyötepysäkki on tässä. Ala kolahtia. Tää linja ei liiku mihinkään niin kauan kuin sinä oot kyyvissä. Oi perkele mikä asia apinota täällä saatana vittu liikenteessä on. Vittu. Oi vittu. Vittu. No mitä? Ja pakuuks tarviks sä pakua vai lainaa vai? Ota tästä. Se voisi toi palauttaa ne sitten tänne pihalle pian, kun mä tarttisin ja niitä sitten kuitenkin tosi jossain kohtaa. Terve
terve vaan. Kävi tämmönen juttu kävi, mutta tämmönen tässä, oli toi ratsia, no, se oli ratsia oli tuolla noin tiellä. Oli aika saatana raskas kaasu mulla. Sillä hetkellä justissaan, niin se olisi kortti lähti. Mä olisin kyllä voinut niin sanoa, vedota siihen, että mä tarvitsin korttiin töihin. Mut en mä oikein viittinyt, kun mä olen sellainen aika vähän noit veroja maksellut. Noin niinku paljonkohan, noin niinku en yhtään. Pimeästi. Niin mä ajattelin, että ottaisitko se tämän paska-auton, niin hoitaako se siitä, niin toi sä pääsit tienaamaan vähän lantteja tonne taskun pohjalla. Mulla taitaa olla tässä edes semmonen työmiehen loma, että toi vähän niinku pidemmäksi aikaa ei tarvitse mennä enää eikä ollenkaan töihin missään kohtaa. Ei tarvitse ehkä mennä ollenkaan töihin enää. Käy skippaa semmoista tuolta porstuasta, niin nämä kuormuriavaimet, niin pääsit sit heti hommiin. Rauman ja Vaasa. Kuskaille pitäis päästä kotiin. No pitäis päästä kotiin. No, kallet viinat. Ei ole, on. Porukais elää Estoniassa. Arskan kanssa. Miten se olisi? Ei toista ei saatais nyt auttaa Eskos ja oliks se Esko se toi se Esko? Se on Estonia. Saatanan perkele. Polttoöljyäks oli mennyt tankkaamaan. Tajuks saatana, millaiset verot siitä tulee. Mä jäin kiikkumaan, join helvetillistä ylinopeutta tutkaa. Korttia siinä lähti heti. Saatana. Tee sä mitä haluat. Mä rupean ryyppäämään. Tai olen jo tässä jonkin aikaa ottanut
Mutta asia on sillä lailla, että mun piti niin myydä toi paska-auto niiden mätkyjen takia, satana. Eipähän tarvi sitäkään hommaa enää kenenkään tehdä. Noin. Joo, oltais otettu vähän noin. On maistunut oikein hyvältä. Kyllä mä voisin sitä enemmänkin juoda. Kyllä mä sitä söisinkin, jos sitä saisi niinku kiinteänä. Mut kyllä se kelpaa tällainen niinku nesteenäkin. Kyllä elämä sillä hymyillä aika hussesti mullekin tässä ainakin tänään. Ei ole noin niinku töihin tarvinnut mennä ja on sillä saanut vaan olla ja juoda ravinteita. Kylläpäs sitä kylläpäs linnut laulaa niin nätisti. Ne laulaa niinku tulee mieleen aamun, kun mä tein yhdessä semmosen kappaleen kerran. Se meni jotenkin tällä, että aurinko lämmittää kuusen latvoja. Pieni orava siellä menee. Ei tarvitse töissä käydä hänenkään. Ai. Eilinen oli eilinen. Tämä päivä on tämä päivä. Huominen on huominen. Eikä mikään muutu mihinkään. Mikä ei muutu millä tavalla. En ole eri ihminen tänään kuin mikä olin eilen. Enkä ole eri ihminen huomen kuin mikä olen tänään. Syrjähyppy. En tee syrjähyppyä. En vasemmalle kyllä oikealle. En ollut minä. Nyt kun olen humalassa, niin tarvii varoa enemmän noit paskakaivoja. Jos ne on auki, niin ei tipahda. Sille saattaa jäädä sit pidemmäksi aikaa, jos huonosti käy. Eikä ole poliisi lähettyvillä nostamassa pois. Kerran oli. Pääsi sieltä ylös sitten. Kalle on semmonen, joka jos sä otat pikku nokoset tai tuolla penkillä vaikka niin, jos sulla on siinä viinapullo vieressä, niin Kalle ei käy ottamassa sen. Silloin mä olen ainakin ruvennut varmistelemaan sitä tilannetta sillä lailla, että mä laitan sinne pullon niin risiiniöljy valmiiksi, niin
saasit yllättyä, Kalesitkö se sen ottaa ja juo? Kerran jos sit kävi niinkin. Mä olin unohtanut sen asian siinä sitten, niin tulikin itse vessareissu. Tai no, en vessareissu, mutta tommonen oja- ja puistikkoreissu. Eihän tässä sit vessaa kerjennyt, niin mä olen miettinyt semmoista, että jos pystyisiköhän noita taivaan pilvejä, niin laittaa sinne alkoholi. Laittaa sinne alkoholi. Et sit kun tulee sadesää, semmonen sadeilma, niin sais sit sillai tonne vaan kun menee ulos, niin sais juoda sit sitä suoraan ilman antimista. Ehkä se vois kerätä pulloihin ja vaikka myydä sit. Tai ei sitä välttämättä myydä kannata, kun se kuitenkin itse se sopii. Itse se sopii kans niin tänne vattaan pohjalla. Se juomaa yhtä lailla kuin Kososel, joka varmaan ostaisi mielelläsi. No morjens. Sinähän tulit nopeaa. Tästä talo. Tähän näin jätä minut. Kiitoksia vaan. Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa. Kiitos ja näkemin. No mikä on, kun ei rahaa kelpaa. Näin sitten oteta, niin kuin annetaan rahaa. Anteeksi, sotkin autonne. Oho, sieltähän tulee presidentin juhlaillallinen. Akka se ei aina jaksa vapauttaa mun juomisesta. Mä olen kyllä sitä mieltä, että juominen on juopon työ. Akka rupes puhumaan, että joku päivä ottaa ja lähtee mutta Vaasaan. Hankkii uuden ukon ja elämän. Tahtoo kuulemaan kuin rantaruottalaisen elättämään itseänsä. Ne on niin kuin siistejä ja raittiita. Vaikka 30 vuotta on naisissa oltu ja yhtäkkiä eikö sitä kelpaakaan enää. Kyllä ne niin perkeleesti vituttaa toi junarata, mikä ne rakenti 10 vuotta sitten. Joka päivä pilli huusta, kun juna kulkee. Aivan vettuillakseen hoitavat sitä pilliä, kun ajavat ohi. Vaikka jumalauta, tuntuu siltä, että mä vielä joku päivä juoksen siihen raiteille, kun ajat ohi ja huudan, että yli perkele. Soita sitä pilliä sitä, aja yli perkele. Nyt on pakko kyllä kertoa, kuule, että niin hyvä jätkä, että mä voin sulle kertoa. Minä on kuule helvetin rikas mies. Miljonääri. Vastaapa ei kukaan tiedä, että minä on rikas mies. Akka oli tehnyt loto.
ei ollut kotona arvonna iltana, kun kahtoi sitä arvolta ja huomasi, että perkele, sillähän on lapussa 7 oikein. En tiedä. Jotenkin sumeni päässä ja minähän otin sen lapun siitä. Akka luulee tietenkin, että ne on mennyt hukkaan sen lappu. Minä otin ja menin ja kävin kuittamassa itselleni sen voiton sillä lapulla. Voiko kuvitella 5 miljoonaa markkaa, saatana? 5 miljoonaa markkaa. Minä nostin rahat 1000 markkaa setelänä ja laitoin matkalaukkuun. Matkalaukun mä piilotin, että se akka vaan ikinä saa tietää mitään. Mutta eihän mä voi käyttää niitä rahoja, kun se alkaisi heti ihmetellä. Ja jos minä ensin kertomaan, että minulla tulisi rahat, niin sehän otti sinne ja lähti saman tien. Mä oon ajatellut muuta kuin juoputella niin kuin ennenkin, ettei se epäisi akka mitään. Minä on varmaan Suomen rikkaan työtön juopu, perkele. No eipä akka ainakaan ota ja lähde joku radanruottalaisen tomaattifarmarin kanssa, satana. Satana, sinä perkele kolli, otit se vennen rahaa, perkele. No niin, maistasas nyt se, minkälaiset kirjut on poika tehnyt. Pikkasen vahvempaa, sais kyllä olla ihan kiljuksikin. Hei helvetti, mitä sä koitat myydä mulle? Se maistuu ihan vedelle. Ja tässä on niinku mitä? Alkoholia. Hei helvetti, ei tuo kauppoja. Kyllä tässä niinku maistuu vähän etikka. Etikka maistuu. Hei helvetti, tämähän on kuin suolankurkkuun liensä. Aivan liikaa etikan makua. Ei tule kauppoja tämän kirjun kanssa kyllä. Tässä on kyllä tuo hiivamakua. Tässä on kirjussa. Ihan eka maistuu hiivaa. Ei tuu kauppoja tämmösen pullastaikinan kanssa. Aivan helvetin hyvää kiljua, hei. Jumalauta. Tää eipä täydellistä kiljua. Kyllä mä tästä vois sulle jotain maksaa. No niin, ota säkin uikkaisit. Ota säkin tosta pinosta, niin tätä on hyvä. En mä näitä yksi kaikki juo, ota säkin tosta. Jos sä mennä mulle enemmän myydä, niin ota tosta vaan. No niin, sun vuoro. Ota säkin. Siinä vaan. Juo. Päivää. Perkele, kun kävi niin, että mä nostin tuossa televisiota niin. Selkä jotenkin niksahti. Joo, en tiedä. Niin, jos sä voisit mitenkään kantaa ne tavarat muuttaa tuonne kylälle. Mä näytän, missä mä asun siellä nyt. Kyllä mä maksan oikein hyvin. Joo, on paha kun meni tää selkeä. Olisin kyllä muuten oikeastaan ihan kantanut, auttanut. Joo, ja tämä on mun kämpötä, se. Eikö se ole hieno näkymä? Tästä on helvetin matka pariin. Jos kahvia ihan ottamaan. Tehdään niin, että kaikki tuli sisälle. Niin mä en sitä katson niille paikalta. Kannat sinne sisälle panee kaikki. Hieno juttu, hei. Hei, tosi hieno juttu. Sä oot kyllä. Ajatteko olis kaikki ihmiset tommosia? Satana. Mä tässä maksan sulle vähän. Aivan paikka. Kiitos, hei. Ja kuule, jos sitä kirjaa, niin mä kyllä
ostin. Tuokaa tänne. Hyvää iltaa jatkoa. Palataan. Se räätäli. Ai. Nalla. Apena. Ei sinulla taida ihan varroa olla näihin kaikkiin. Haista poika ite. Sä kyllä voit hakea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelepa. Eiku hetkinen, etpä voikaan. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sille vähän lihakirvestä? Haista vittu! Heitä ihtes mäkkeen, saatanan nulikka. Joo, ja voita väliin. Ei, älä nyt saatana siihen, kun se ei saatana, kato nyt mikä siivo tiellä, ei helvetti, minun pitää, ei saatana moppihakke, eihän tästä nyt tule helvetti yhtään mitään, aikoinen immene tuolla tavalla käyttäytyy, saatana. No voi nyt hyvään tähän, ei kai sinun nyt siihen olisi tarvinnut kuusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään yhtään pitempään? Voi helvetti. Mitä sä oot? Ei helvetti, et kai nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen immene tuolla lailla, nyt saatana alaha heittää mäkkeen sitä ihtes. Perkele. Saatana, nyt saatana nulikka panu vittu teiltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. No oho, kyllä se kuuluisa käkikin on sitä mieltä, että nyt sinä oot kännissä. Pitääköhän minun laajentua noita käytäviä, kun tuo sinun askellus on aika leveitä. Onko sinulla synttärit vai mitä oot juhlistamassa? No, tuosko sinä kännissä tänne tulet? Etkä voi tällä kertoa sitten oksana sinne pakastusaltaaseen. Siinä on hirveän jynsseeminen viime kerralla, kun se jäätyi sinne pohjaan, niin minä saan hakata sitä kuule aika pitkään irti sieltä. Ja satana minun kalapuikotkin mä ihan mönjään, niin minun piti niissäkin vähän ottaa pois sitä mönkkiä sitä pientä, että saan takas myyntiin laitettua, että perkele. Jaha, se tuossa kunnossa. Etkä sitten ota tukkeen sitä hyllystä, kun se ei oo muansa kiinni, niin minä perkele just saa sen järjesteltyä. Minä en sitä saatana ruppea tuossa nostamaan, niin kuin viime kerralla kävi. Helvettiläinen. Vihaks pistää, kun muistelokin. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Katos Päive, no mittäpä laitetaan? No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen. No Päive, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? 508, 500... Päivä, no mitä sinulle? No ehtoon möllykkätä sinullekin. Tervetuloa Ei kun sinäkö se vaan olitkin. Alaha kloppi kaivo kuvetta, sinä meinaa maksattua. No voi hyvään tähän poikkoon, sinulle ei perkele myyä mitään ennen kuin oot maksanut tuo. Joko sinä oot liimannut aatoikkunaan tarra? On siinäkin saatana kallis tarra, kun että helvetti tommosesta Suomen kuvasta niin pitää maksaa monta sattuu markkoa, että eikö jossakin purkkapaketista saisi alavemmalla noidakin, mutta ei kun se pitää olla se tietty tarra. Helvetti. Kyllä tää hirvittää vähän tää bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan, kun minäkin muistan siinä 80-luvun loppupuolella, kun se nousi 3 markkaa ylitä se bensahinta, niin silloin moni lopetti aatolla ajamisen, kun ei ole varroa. Niin nytkin se on jo 5 markkoakin suottaa olla bensa, niin kylläkö on hirvittää oikeita. Mitenkä sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla aatollas, kun on niin hirveä kallista?
Ootko sä laittanut merkille mitään omituista liikehdintöä tuolla pikkuteillä? Tuo yksi ajellut tuolla pikkuaadolla saa tuossa noin ympyrässä, niin me ollaan kyllä ihmetellyt, että mitä se tekee, kun se aina käy lenkit tuossa heittämässä ja sitten se menee takaisin tuota samoa tietä. Ja ikinä se ei käy tuolla tankkoomassa, että mistähän se sua pensassa, että onko sillä joku säiliö omassa pihassa vai että se kävisi jostain toisten aatosta imemässä pensoja poikkeen, että kyllä tässä on jotakin hämärä hommia on kyllä ihan selkeästi. Kyllä meilläkin kylällä on aika paljon noita leipureita. Kun tielläkin on käynyt nuoriso ostamassa sokeria ja hiivoa, niin mua on perkeleesti, että kyllä varmaan hyvät pullat tullut. No voi vittu näitä hyttysiä, kun näitä pyörii joka saatanan paikassa. Mittehän tuo on tuo hyttystökötti olevinna, kun se väittää, että se pitäisi pitää ne ötökät loitolla. Mutta se tuntuu, että heti kun se pölypilvi laantuu, niin samaan tein on ötökät paikalla. Minä onkin ruvennut, että minä aloitan koko purkin kerralla, niin ei saada enää pörreä hetkeä sen jälkeen. Kyllä tää lamakin kohtelu on aika kaltoa tätä minunkin bisnestä. Ihmiset valittaa, että kun ei ole rahaa oikein mitään osto, niin voi kyllä ihmetyttää, että mitenkä sitä sitten siihen kaljaan riittää rahaa. Vaikka ei olevinna ole rahaa, niin kyllä kaljaa pitää silti saada. No, onko se nyt minun kannalta ihan hyvä juttu sekin. Marjatta, minun rakkahin. Toisen löysit ja lähdit luotani. Marjatta, oi Marjattain mun. Marjatta, oot puolukain mun. Oisko sulla kolikoilla maksu? Minä kun hävitin tuon markkalamaan avaimen, niin minä pääsin tuohon rahasäilöön käsiksi. Niin minä kokeilin, jos minä saisin pelin kautta edes osa ulos. On kyllä hirveäksi mennyt tää nuorisomusiikkikin, mitä ne tuolta radiosta soittaa. Ihan semmoista hirveätä jympötystä ja kitaran renkutusta ja tämmöistä, niin eihän tuossa nyt kestoa kuunnella. Ei oikein semmoista minun musiikkia taho soida siellä ollenkaan. Onneksi että se Marjatta kuuluu, että se on hyvä kappale se. Mutta semmoista saisi kyllä enemmänkin tulla. On se kyllä helvettiläinen, kun nämä immeisetkin, kun ne ei tajua mistään mitään. Kun jotkutkin minulla keskellä yötä soittelua, niin kuin Jonni Joutava tai mikä kerkisi kyllä päiväsaikakin hoitoon. Niin kyllä pistää vihaksi, kun minunkin lyhyet yöunet aina keskeytetään. Minä olenkin ruvennut ottamaan tuo puhelimen irti seinästä, niin se ovat kyllä ihan niin paljon soittu kuin lystävät. Ei haittaa minun yöunia sen jälkeen. Onko minä ikinä kertonut minun painiurasta? Joo, minä olin Peräjärven Huluppeen Hookkani. Minun puolujuuttakin oli maailman kuulu, mutta menestyksen tiellä oli se, kun minun mikkitaidot ei ollut kovin kummosia. Porukka aina rupesi naaramaan, kun minä sanoin, että pistä sinä poika suuta soikemmalle, että minä tervasen sinua ohtaa. On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Välillä se paistaa aurinko, sitten välillä suottaa vettä satto. Niin ja sitten sen jälkeen taas paistaa aurinko. Ja yölläkin on pimeä, niin siltikin suottaa välillä sattoa, vaikka on pimeä. Vaikka on kesä, niin ajattelisin, että luulisin, että kesällä paistaisi aurinko, mutta on pimeä öisinkin. Ja sitten, olko se nyt viime yönä, kun ukkonenkin vähän jyrähti. Olko se nyt siinä 3 aikaa, kun minä Virtsalla kävin siinä, niin silloin, kuulitko sinä, kun se vähän jytisi? Aika kovaa itse asiassa. Taisi mennä ihan justissa siitä meidän ylite. Mutta on kyllä merkillinen kesä ollut, että en muista milloin viimeksi olisi ollut. No viime kesä on aika lähellä, että silloinkin satoi vettä välillä ja välillä paistoi aurinko, mutta kyllä on tämä ollut merkillinen kesä sen suhteen.
Ootko sinä kuunnellut sitä Kahjo-ohjelmata tuolta radiosta, kun... On kyllä ihan Jonni joutavata sekki uko höpöttäminen siellä, kun että... Muista syödä, ettei tule nälkä, mutta se nälkä tulloo silti. Kuka Tuomassakin nyt kehtoo kuunnella, mutta... Ilmeisesti silläkin nyt on joku kuuntelija kuuntessa, kun joka viikko se silti tulloo uudestaan se sama ohjelma, niin on tämä kyllä. Kyllä minä ennen vanha itsekin olen kyllä melkoinen kalamies. Minä muistan, kun 60-luvun, jokohan se oli 70-lukua. No, kumminkin siinä 80-luvun loppupuolella, kun oltiin Irman kanssa uistelemassa, niin se... Minä katselin, kun sitä kaakkoon tullut semmoinen ihme musta möyhky meitä päin. Ja siinä se Irma sitten rupesi kirjoittamaan, krokotiili syökkee. Eihän se kyllä mikään krokotiili ollut, kun se oli saukko. Krokotiili. Voi, taas mä en oo pillan tuo maijot kuoppiin, kun ei nää kesämökkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa, niin tässä pillantuu kaikki nämä muut tuotteet, kun ei niille kelepoo oikein mikään muu. Kun ei edes maitoa juo kukaan nykyään, kun pelkkää kaljaa. Minullakin oli joskus ennen vanhaan koira. Sille sattui kerran vahinko, kun sitä yksi Aato töötäsi tuossa tiellä, niin siltä katkesi jalaka. No, en minä sitten raskinut lopettaakaan sitä, kun se oli hyvä ystävä minulle, niin minä sitten se lääkäri ja ne paikkasi se kontikseen ja sitten joutui olemaan monta kuukautta jalkapaketissa, eikä se oikein päässyt sitten ulkonakaan käymään, niin minua sitten rupesi harmittamaan se, niin minä vanhat lasten vaanut hain varastosta. Ja sitten minä sillä kuljetin sitä pihalla, niin se vähän saa katsella ympäristöä, että miltä siellä näyttää. Minä olin tuolla kylillä sitten siellä yksi päivä pyöri siellä ja lastenvaunussa oli tämä koira, niin siinä sitten yksi semmoinen oikein hienosta rouva tuli sinne kahtelemaan. Voi kaita, kun sulla on vauva. Ja sitten kun se koira hyökkäsi, että kyllä se muuten säikähti se rouva. Oispa nähnyt, miten se siellä kun se hyökkäsi, säikähti oikein kunnolla. Hittalainen, kun minun pesukone mä rikki ja minulla on viimeiset puhtaat kalsarit menossa. Oho, siinä taisi kyllä mennä viimeisetkin. No, mitenkäs meinasitko sinä osallistua tuohon suvisprinttiin? Sehän olisi taas viikonloppuna, lauantai taisi olla, joo. Minäkin joskus ennen vanhaa siihen osallistuin ja kyllä mä nyt mielessäni ihan hyvin pärjäsiksi, että toiseksi jäi, kun siinä oli 2 osallistujat. Joo, mutta toi peräpiä sitten varas ja on vienyt monen nuoren ihmisen hengen tuokin ralliharrastus, mutta semmoista se elämä on, että välillä sitä kuolee ja välillä sitä jää henkiin. Mutta onhan varovainen, että kerranhan me vuotiailla eletään. Itse en kyllä noihin viinaksiin ennen koske, kun minulla rupeaa silmä harittamaan, kun ottaa vähän terävää. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Joo, nähellään tuosta, morjes. No niin, tattista tämänkertaisesta. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Minun pitäisi tuo pubi aakasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa. Se on sitten sulkemisaika. Tervetuloa huomenna taas uudelleen. Jaha, mitä sitä laitettaisiin? Mulla olisi sillä tarjolla tämmöistä kullanruskeata, mukavan vaahtoavaa ja semmonen kirpeä rautainen jälkimaku, mikä vielä maistuu seuraavanakin aamuna suussa. Eli nivalan kaljaa.
Jaha, tuletko sinäkin turruttamaan sun päässä, että unohtuu hetkeksi, mitenkä kaahea paikka tämä muolima loppujen lopuksi on? No laitetaanko sitä pullon jaloviina ja asbestihanskat, vai maistusko mieluummin pitkät ystävät? Tänään meillä on erikoistarjous kaljasta. Kun ostaa yhden kaljan, niin saa ostaa seuraava samaa hintaan. Mitenkä paljon sinun oikein alakomaan hoolia uppo? Pitäisiköhän sinun lopettaa vielä, kun tolopillas pysyt? Katohan poika, on se kyllä melkoinen pohjaton kaivo. Ja laitetaanhan elämän risaaseksi. Kyllä sinussa on noin nuoreksi mieheksi ihan miehen otteet tuohon kaljajuontiin. Ei ole kyllä minun mielestä enää mitään tolokkua tuossa sinun touhussasi. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Jaa, että siitä otetaan niinku vähän kolmannellekin jalalle. Ei helvetti, osallistunko minä johonkin rikokseen, jos minä tämän sulle annan. Se on sitten valomerkin paikka. Kuules, haluaisitko sä tienata vähän rahaa? Minulla on tullut justiinsa painosta uusia mainoksia, niin jos sinä käyt jakamassa nämä tuonne kyläläisille, kun sinä kumminkin pörreet aina siellä, niin käyt heittämässä jokaisen laatikkoon yhden, niin minä sitten maksan sulle sitä. Eikö olisikin hyvä homma? Kuulepa, nyt olisi oikein sinun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tuonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkooni. Ei muuta kuin käyt puottamassa voi jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltees kuulostas? No, etkö sinä tuo enempää saanut jaettua? Minä olisin kotimatkalla jo voinut tuon verran käydä itsekin puottamassa. No, kahdos nyt jotakin pitää silti maksaa. Jaa, sinä et sitten kaikkia saanut jaettua. No ensi kerralla sitten. No ota nyt vaikka tuon verran tuosta sitten. No niin, nyt ajettiin löytää sinun tulevaisuuden ammatti, kun sinä oot nyt tehokas tuossa hommassa. Maksetaanhan nyt hyvästä työstä oiva korvaus. No, älähän notkut siellä tai lennät pihalle. No ei siinä pöydässä mitään vikkaa, kun epätasainen on pää. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Aliviskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. No terve. Mikä oli pojalla mielessä? Joo, sä niinku meinaat, että mun tarttis tuohon sun satsuman paskaa niinku koskea tämmöisillä äijän käsillä. Siinä voi kuule vähän tulla sellainen hinttarimainen olo, kun mä alan hieroa tosta peltiä vähän silemmäksi. Mutta tietysti jos sä maksat siitä, niin kyllähän sitä ennenkin persettä myyty. Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuoda tollasen japsiromun tähän mun pihaan, kun katot mitä oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on business, mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen. Ei toi mikään häävi oo toi sun ruostekasas, mutta auto se on, kun siinä on 4 rengasta, rattia, no moottorista puuttuu puolet ja vetävä pää on väärä, mutta saadaan me siitä varmaan sellainen kauppakasti. Sulle voi Teimolta käydä hakee muroja ja mehua sitten. Kyllä toi aika hirveetä skeidaa on, kun mä katon tätä sun rusinapullaas tässä, mutta jos me tietty hinnasta sovitaan, niin ehkä me saadaan tästä, no sanotaan rusinaton pulla, ainakin. Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti, ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaisikohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajanlasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään. Ei oo kyllä kulta mikä täällä kiiltää, kyllä se on ehkä optimismi ja haaveet, mitkä sulla niinku kiiltää, että toi auto ei ainakaan. Onks toi niinku auto vai onks toi niinku leikkikalu? Mä en oo ihan varma. Hei, eihän täähän on mopo, eiks ookin? Hei, kato, en mä korjaa mopoja.
Ei kun YKK, ei, kyllä se varmaan auto on. Mä katsoin, että se on mopo ensin, joo. Sori, ei mitään. No niin, tuut sit niinku tänne tuullaan mun aikaa, sulle ei olisi niinku rahaa, millä sä maksat tän korjauksen. Sähän voisit vähän mennä tekemään duunia ja tuut sitten uudestaan, katsotaan paremmalla ajalla, että jos sulla olisi niinku massia maksaakin tästä jotain. Hankin jätkä fyrkat ensin, niin katsotaan sitten paremmalla ajalla tätä korjausta, joo. Sulle ei ole nyt ihan rahaa tähän, että en mä sulle alennustakaan viitti enempää antaa. Jos tuut sit uudestaan, kun sulla on niinku sitä rahaa tai tilaat jotain muuta multa. Ei saatana vitun köyhät, mulla on 50% alennus kaikesta mitä täällä on, et sä niinku voi vielä väittää, että sulle ei rahat riitä, eihän tästä tuu yhtään mitään, mulla on business mitä mä pyöritän. Miten sä niinku kehtaat valittaa, että sulle ei ole rahaa, kun katsoo sun autos, mitä sä yrität korjata? Kyllähän tossa, kun ostat vähän Jeesus-teippiä ja spraymaaliin, niin se on ihan käyvä peli. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa tuon mun ferkun lainaa siksi aikaa, ja mä pistän tää sun autos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päittäin. Ota toi mun ferkku tosta, että pääset kotiin, mutta älä sit saatana oo sen kaasupolkimen kanssa kauhean tiukkana, kun kyllä se ottaa sitä bensiiniä jo aika kovasti toi kone. Hei, sä voit ottaa tuon mun ferkun lainaa, että pääset kotiin, mutta oo sit tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaa kuin mitä oot tottunut ton mopoautos kanssa. Ota toi mun ferkkulaina, että pääst kotiin, mutta ois kiva, kun sitä palautat se sit, kun tuut hakee autoos ja tankki, ois kiva, kun se ois täällä tosi. En mä tiedä, onko sulla varaa tankata siihen menee 70 litraa bensiiniä, se maksaa. Mitä se Teimolla maksaa nykyään? Juu, ota toi mun ferkkulaina, mutta hei muista, siinä on pikkasen enemmän niinku sitä pollee kuin tossa sun rakkineessa. Oot tarkkana sen kaasupolkimen kanssa, osaat sä automaatilla muuten ajaa? No kyllä mulla tääkin paska käy, mutta et sä tästä nyt niin kauheasti rahaa saa. Kato, jos sä löydät jotain parempaa vielä. Hei, hyvältä näyttää. Kyllä mä sulle maksan näistä, joo. Ei hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia koslia. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin. Ei jumalauta, mä en oo kyllä niinku nauranut. Ei saatana niinku aikoihin. Jumaliste, sä kävit pistää Rindelin konttorille 10 000 litraa paskaa. Ei jumalauta, kyllä se jätke, nyt se sai niinku sen, mitä se on niinku kaivannut nenästään niinku, no vittu kaivannut perseestään niinku kaikki nämä vuodet. Hei, mä oon niinku yrittänyt Leimalle saada yhtä koslaa sille niinku varmaan 2 vuotta. Ei kelpaa, kateutta, se on saatana, se on kateutta. Oi jumaliste, mä kuulin mitä se teit. Tossa on 10 pulloa kirkasta, siis aivan niinku parasta jätkä. Mä en olis koskaan usko, että sä kehtaat mennä. Niin siisti, ai hitto. Kyllä on hyvä fiilis vanhalla ukolla. Eihän tää 10 pulloa viinaa mitään tosta sun teepusta. Tää on niin siistiä, kun mä kuulin. Ai jumaliste. Ois pitänyt melkein mennä kattoon ja ottaa valokuva siitä, kun ai saakeli. Ei tää nyt onnistu tää sun ajo, koska tää auto ei ole leimassa. Sun pitää kun ne katsastaa se. Et lähes nyt meneen täältä. Tää on nyt sellainen juttu, että sulta puuttuu nämä vaaditut turvarakenteet tästä autosta. Ei me voida päästä sua pätkälle. Että pistät auton kuntoon ja tuut uudestaan sitten. Hei, mitä sä kehtaat tulla kännissä? Et sä voi osallistua tähän ralliin päissäs. Nyt lähet kotiin vittu ja vähän äkkiä. Tes kehtaat jätkä tulla tänne? Otetaan se kypärä ensi kerralla mukaan ja yritetään sitten uudestaan. Et ei tonne pätkälle ole mitään asiaa ilman kypärää. Okei, no tää on niinku kaiken huippu, että sulle ei varaa sitä osallistumismaksua maksaa tähän. Ei oo paljon, ei vaadittu. Jollakin tätäkin helvetin ärryitä pitää pyörittää. Ei tää nyt niinku millään pulunpaskalla ja silmälaseilla niinku tää bisnes toimii. Nyt on kyllä semmonen homma, että sä kehtaat tulla tänne niin, ettei sulla varaa maksaa osallistumismaksua. Et sä nyt pääse niinku ajamaan. Tää on sellainen homma, että ei tää niinku tämmöisten kisojen pyörittäminen millään pulunpaskalla toimi. Tästä tarvitaan ihan fyrkkaa.
Kato, keräät nyt sieltä nyhtäät jostain ne sataset kehiin ja tuut sit uudestaan koittaa, joko? Ei helvetti, joutuu varmaan huomennakin Hallanvuoron takia valvomaan. En minä 3 viikkoa nukkunutkaan, mutta kai se nyt mennään samalla silmillä. Ei perkele, kyllä pimeä kerkii tullaan ennen kuin tämä pelto on kerättynä. Ei perkele, kyllä mä tää noin mansikat peltoon, kun tuommoista vahtia kerrät. Ei perkele, kyllä et vaan noin 4 laatikkois kerännyt tuossa ajassa, kun sä se yhdessä sait. Älä sinä niitä vaijata laatikoita tänne tuo, kerret täätteeseen ennen kuin sä nää tänne tuot. Ja niin perkele, pitikö minun ottaa maksuakin sinulle? Ja sitten rahat iski. Onneksi nämä sua edes pimmenä maksettua, että ei tarvii verottaja näihin tulla koskemaan perkele. Jaha, joko sä saat tarpeeksi? Ota tuosta vähän karkkirahoa. Ai. Niin. Joo. Nää se on. Joo. Kyllä. Semmosta. Joo. Niinpä. Sanoppa muuta. Joo. Joo. Kyllä. Joo. Niin. Joo. Kyllä. Nää se on. Semmosta joo. Ei saatana. Hyi helvetti. Hyi vittu. Hyi saatana. Hyi helvetti. Hyi vittu, että haisee paha. Hyi saatana. Hyi saatana, oksennus tulee. Hyi vittu. Jumalauta, miten pahalta voi haista. Voi saatana. Voi vittu. Voi saatana. Voi vittujen kevät. Saatana. No mitä helvettiä? Jumalauta. Voi vittu. Saatana. Perkele. Voi vittujen kevät. Saatana. No voi helvetti. Ei saatana. Jumalauta. Vittu. Voi vittujen vittu. Haista vittu. Painu vittuu, saatana. Haista paska. Mene vittuu. Vitun dorka. Mene säkin kotiis. Painu helvettiin. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Vitun mulkku. Sä oot kyllä yksi kyrvän syylä. Otetaan ihan iisisti vaan. Ei ollenkaan rajusti mennä. Nyt on hyvä fiilis, kyllä. Minun alkoholissani ei ole verta paljonkaan. Vesi selvänä kuljen kerran. Ahon laita. En ole ottanut vielä tarpeeksi. Kännissä ollaan niin saatanasti, mutta ei haittaa. Hyvä herra neiti, en ole ottanut enkä ota. Selvinpäin. Oletteko te kärpänen vai lintu? Kännessä on helppo olla, ei ole rasitetta elämästä eikä selvinpäin olemisestakaan. En ole ottanut alkoholia, enkä ota.
Isontalan Antti ja Rannanjärvi. Isontalan Antti ja Rannanjärvi. Se kulras ranraa. Ei vittu mikä olo. Oi saatana. Oi vittu. Oi paska mikä olo. Voi jumalauta. Ei hitto, mä en kyllä enää ikinä juo. Ei hitto, toi on kyllä viimeinen kerta, kun mä otan mitään. Ai saatana, mikä olo. Oi, oi, oi. Ai hitto, kun särkee pää niin vituusti. Ai saatana. Oi hitto, mikä olo. Oi vittu. Urheilukentällä ei päristellä. Satana nulikka. Mikä on kun niin kamala elämä piretään? Eikä meissä lykääviöistä oo. Kyläläiset alkoivat pitää kunnostata ja sit päristellään kaik paskaks. Ja tämmösiä sit nää itetten kultanuppuseo vaan. Kun ei sit järki päät pakoot ollenkas. Miten tykkäisis, jos mä teidän pihalla tulistin päristämään? Kyllä niin saatanan tyhmä sakki tarvi olla. Mihin tässä oikein tarvii soittaa? Lastenkotiin vai eläintarhaa? Ohkas terka nyt. Se on niin paljon kallis homma laittaa toi pinta uusiksi. On se kyllä yksi helvet tämmöstäkin kattoo. Kottiin kasvamaan saatana. Mikä helvet siinä on, kun ei menssi jakelu laisinkas? No niin, peruuta siis sinne katokseen alle vaan. Sinne katoksen perälle kun pinuat, niin mahtuu kyllä. Saat sitten maksu, kun on kaikki paalit kuljetettu. Hyvinhän tuo sujuu. No reippaasti vaan eteenpäin. Aja sitten nätisti. Elä sitten tyrmäile seiniin. Varoita sitten tyrmäilisyyttä mihinkään. Päissäänkö sitä olla? Se on juhannuksen vieto tähän nyt jää päälle. Ei sitten muuta kuin hyvää päivän jatkoa vaan. Morjens! No niin, nyt on hommat tehty. Tässä olisi vähän tätä maksun poikasta. Ihmeelliseksi on mennyt nykynuoriso. Kyllä ei oo kärstä poja. Sitä ollaan niinku Napoleonin niin paskatunkiolla. Elää kuseksi nurkkiin. Elää kuseksi niinku koira. Ja rikkumaata niinku vehkeisiin ammutulla. No perkele, ettekö siinä protestoit? Ei tiellä oo pakko olla. Töihin ei kukkaa pakota. Jos se ei kiinnosta, niin ei kiinnosta. Terve. Joo, siitä vaan. Peruuttelet sitten auton tonne hallin puolelle ja antaa palaa paskaa vaan. Joo. Ja se teki sitten niin paljon kuin... Jaha. Ja sulla olis lastina paskaa. Joka saatanan päivä pelkkää paskaa. Että tämmönen tapaus. Kyllä. Eihän siitä paska pahemmaksi muutu. Ne. Jos paska olisi niinku kultaa, niin minä olisin rikas mies. Vai eihän se oo. Minulle tasa-arvo meinaa sitä, että kaikkien persestä tulloo paskaa. Kuule sen minä sanon, että tämä on kyllä, jos joku on, niin tämä on kyllä paska homma. Ei ihan niin paska kuin tuo sun hommas, vaan onhan tää silti aika paska homma. Ja kiitos käynnistä. Ritellin autokatsastus, hyvää huomenta. Ei tästä tuu mitään. Ei tästä tuu jumalan poikasi eikä moni.
Oot sä melkoinen seppä, jos sä tästä jotain aineesta saat. Ei tää kyllä tällä näytöllä tämä auto läpi mene, mutta se tietää vaan rahan tuloa firmalle. Että en mä tiedä mitä mä sanon. En mä pysty enää sanoa mitään. Niin. Tää on niin vaikeeta tää vitu elämä ja ainakin auton katsastaminen on niin vaikeeta. Tähän auto on valmis paalattavaksi. Ei tällaista kannata edes korjata. Niin ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus pääty näin onnellisesti. Mutta silloin hyvä auto sitten taas jo rajanaapurilla. Ja se ei saa sitä läpi, koska se on mulkku. Niin. Koska meidän ihmissuhteet ei kohtaa katoa. Meidän kemiat ei toimi. Me ollaan jo 10 vuosia taisteltu ja käyty eri oikeusasteissa. Vuoroin toinen häviää, taas toinen häviää. Eihän tähän tule ikinä selvittää mun ja hänen väliseen suhteeseen. Saa loppua toiset hömpötykset kyllä kokonaan. Jos se essäis, niin pistäisi niin paljon sua korville perkele, mutta enpä. Minä oon sitä ihmetellyt, miten se ei issäis pulloa ikinä tarttunna. Sehän on melko raatis mies. Minä sitä silloin kahtelin, kun 60-luvun lopussa, kun se oli se SM-hiihto sillä niin kova homma, että siinä voitti ja vaikka mitä. Niin eivät ottaneet maajoukkueeseen olympialaisiin. Se oli niin kova paikka sille. Että kyllä minä katsotaan, nyt se pullo tarttuu aivan varmasti, eikä tuosta tule mitään tuosta hommasta. Ai niinhän se vaan rintarottingilla meni sitten. Sanoipi vaan, että jos se olympialaisiin keleppuu, niin kaastaa sitä johonkin muualle keleppuu. Onkohan se viinapiru sitten hypännyt siitä yli, ettei vaan sinnu ois tullut. Kyllä saa tarkkana olla sen juomisen kanssa. Kyllä vaan ruppee juomaan. Se on niin monta ukkua ja akkaa vienyt tuonne maan alle, että kyllä viittis katsoa, kun ette sinäkin meet. Se on enoskin niin paha tappaus sen viinansa kanssa. Mitenköhän nyt, kun sinä teet niitä se hommia, niin se ei varmaan muuta tee kuin ryppyä vaan joko päivä. Se on niin kuin Valton kanssa oli. Se kun Syväriltä tuli, niin se oli toinen mies. Ei puhuna eikä pustana mitään, vaan viinapiru sille maistui. Ja se oli kova paikka. Se sota ei sitä ukosta lähtenyt koko elämän aikana mihinkään. Viinan se sitten vei. Nuoret ukot parhaassa iässä sinne rintamalle on laitettu, ja eihän siitä pääse leviä. Vai sen verran ehti Valtokki, että rakenni tämän talon ja tuosta nuo parit pellot laitto kuntoon. Voi onpa niin mukava päästä pirssin kyytiin, kun noita jalkoja kelako kolotteloo. Vai että oispa se mukava, jos sinä veisit minut kotiin. Perillä olla. Kiitos, kiitos. Tuissitte käymään taas. Se on niin, että se tulee kanssa ei pidä leikkiä. Niitä tulitikkuleikkejä on nähty, kun niiltä mennä ne talot ja kaikki. Se oli se navettakin mikä palo, kun siellä lapset tulitikulla meni leikkimään, niin voi kauhea paikka, kun se palo nopii ja ne lehmät, kun ne huusi siellä. Kyllä se oli niin kamalaa. Kyllä minä sanoin, että ne tulitikkuleikit pitää jättöä. Ja voi kauhea paikka, miten se nyt sillä tavalla se teidän talo meni palammoon? Se on kallis kuule laitto kuntoon. Kannattako te laittakaan enää? Siinä on varmaan kotiilisäännöt jäljellä ja piippu. Voi kauhea, mitä hän nyt ajattelee itse säässäkin tulee kotiin. Semmoista tuli mieleen, että kun tuossa mennä se sun serkku sillä vihreällä aasalla, niin elähän ikinä mene sitten kyytiin. Se on aina kännissä. Se on meidän suvusta nuo geenissä perinnönne ja maistuu viino.
Älä sen kytimä sitä ei hyvää seuraa. Minähän ettinä päivänä tästä postia ja eiköhän minä eilen jää se alle. Kyllä se ei yhtään katso, vaikka iloisena sillä moikkis, kun tuolla ajoi ohi vaan. Aivan kännissä oli. Älä sen kytimeen elä. Onko sinä miettinyt, mitä minä rupeat tekemään? Kai sinä tänne kylille jäät asuu. Ei sitä sinne kaupunkiin kannata mennä, siellä ei kuule mitään. Hömpötyksiä on vaan. Eikä siellä niitä töitäkö oo. Ne vaan sanoo, että sinä töitä, vaan et, aha siellä haki jotakin niin paljon, että aha sinä töitä saa. Minä sanoin, että jää vaan tänne se eti morsia ehtelles. Sitten voit muakin vähän autella välillä. No joko sinä oot ehtelles morsiata katsellut. Kyllä sinäkin oot se ikäinen jo, että pitää sitä ruveta katselua. Siinä käy niin, että kun joku mukava tyttö löytyy, niin sehän muuttaa kaupungin heti. Ei ne täällä viihy. Niitä kanssa pitää ne naamistia ja tehdä lapsia, niin ne jääpi tienne. Vähän kun päästä katsomasta sitä, niin eikä muuta kaupungin kaikki. Mitähän ne sinnekin muuttaa kaupungin? Sielläkään sitä sitten enemmän kuin täällä. Täällähän on kaikki, mitä ihminen tarvitsee. Kyllä sinun pitää ruveta katselemaan itselle sitä morsianta. Ja päivää. Ota kahvia. Ja päivää. No mitenkä, onko sulla ollut niitä töitä? Se on täällä vähän tämmöistä, kun ei täällä ole työllistäjiä. Se pitää itse katsoa, mitä sitä tekee. Hyvähän se, että ne jätti sulle vähän rahaa ennen kuin lähtivät lomalle, niin voit sitten olla siinä talon miehenä. Ei ne oltais varmaankaan liikennetöitä, kun eihän siitä ole nyt kuullut, missä lien menee sekin ukko. Viina kun sen vie, niin se menee. Siinä on viinakuskina ja ukko on matkustajana. Siinä mennään vaikka maailman ääriin. Ei vahti lopu, ennen kuin rahat loppuu. Kyllä se on kauja, kun käy tuolla kaupalla, niin siinä ne jumputtaa niillä aatolla siinä pihalla niin paljon, että en kyllä visti kuunnella, mitä se on tuommoinen jumputus. Onko se musiikkia vai mitä se on, kun jumputtaa vaan? Eihän tuommoisessa ole minkään näköistä järjen mieltä. Kyllä se on niin, että se on se nykynuoriso aivan mahdottomaksi mennyt. Tuommoista keskellä päivää. Menisivät näkkiin töihin. Loppui semmoinen jomputuksen tekeminen siinä keskellä kyllä ja kirkkokin ihan vieressä. Ja niin oma pahoja suusta kuin ikipäivänä on. Tupakkatia ja kalaa ja juua, vaikka aatolla ollo. Ja semmoista se kielen käytökin nyt tulee niin paljon kaikenlaisia sukuelimen kuvia mieleen, että en visti kyllä käydä. No milloinkaan ei se äätis tullut sitä Epsänjästä, vaan mihin ne meni? Kyllä ne on ollut siellä kauan. Mikähän siinä on, kun ei Suomen kesä kelpoo? Minä oon ainakin 78 kesää ollut Suomessa ja ei kyllä tulisi vieläkään lähteä mihinkään hömpötyksiin. Ne on maahanpas aina ollutkin semmosia meneviä sorttia. Ihme, että ovat täällä kylillä viihtynyt asunna kuitenkin. Ne siitä on sulle vähän vaivan palakkaa. Voi hyvänen aika, mitä sinä oot poika tehnyt. En ois uskonut, että meidänkin suvussa on ensimmäinen vankilassa. Kyllä en hyväksy yhtään. Nyt se pitää ottaa itse niskasta kiinni oikein kunnolla. No siinä on sulle vähän rahaa, ota kun sinä kuitenkin sitä tarvit. No että, mitenköhän se Teemokin jaksaa tuota kauppaa pitää auki. Kyllä se on nykyään, kun tulee nuo megamarketit ja kaikki, niin
Ei ne ihmiset vihti enää lähikaupassa käydä. Kai väki vanhenoo ja ei kalatkin on niin huonot, että ei sitä vihti mennä. Ja iloisena sitä aina sinä aakin pitää sitä kauppaa. Onkohan sitten niitä, kun sillä on siinä se ravintola vieressä, niin siitä sitten tiennääpi paremmin. Kuule sen minä sanon, että älä sitten mene pelaa korttia sinne vastarannalle. Ja kuule, minä oon kuullut tämän jutun ja se on aivan varmasti tosi. Ennen kuin sinä synnytkään, niin se ukko siellä pelasi isänsä kanssa korttia. Sitten se isä voitti sen ja se niin paljon suuttui siitä, että se kirosi se isänsä ja kun isä meni nukkumaan, niin se koko talo paloi. Niin paljon se kirosi, että se koko talo paloi. Ja minä tiedän, että se ei ole ihminen. Sillä on sijasorkatkin. Minä sen sanon, että siitä eläimiä pelaamaan korttia. Siitä ei hyvää seuraa. Minä tiedän, että minä olen sanonut. Isänsäkin tappoi, niin en tiedä mitenkään muulle. Juu, kiitti vaan seurasta, mut mie asun tässä. Nähdään varmaan taas joku toinen päivä. Ei vittu, mie ainakin otan nyt tästä. Mie vähän otan tästä, jos se haittoo. Ei vittu, mie otan ainakin nyt tästä. Hei vittu, mie ainakin juon nyt. Joo, minulla on ihan hitoa tyllyssää, mie me hengalle Virpinkaa. Onko he vähän noloa ajella tommosilla täällä? Me kyllä tommosen rommu aja istu. Me hengalle Virpinkaa. Onks he vähän noloa ajella tommosella romulla? Emme kyllä tommosen ajo istu. Tai mieluummin hengalla Virpinkaa. Oho, voi vittu. Ajoisko tää sun autos? Voi vittu miten noloa. Sinun pitäis kyllä ihan ehdottomasti hankkia tähän kunnon CD-soiti. Joo, morjes vaan. Kiitti vittu ei mistään. Haha, mahtaakohan tää auto siu ees olla? No moro. No moi. No moi. No moro hei. No moro. Mitäs sulle kuuluu? No moikka. Mitä sulle kuuluu? No moi. Mitäs sulle kuuluu? Kiitti ihan hirveesti. Kyllä sä oot ihan hyvä tyyppi. Voit siihen auttaa minua, kun emme tämmöisenä vaan mennä kotiin. Tarvii päästä johonkin nukkumaan. Ai, vittu saatana. Ai. Oh, vittu juntti. Hei vittu mikä juntti, hei. Hei vittu mikä juntti. Voi vittu juntti. Hei vittu mikä juntti. Voi vittu se oot juntti. Minusta leopardisisustus olisi niin siistiä. Jäätäisikö me tähän hengaille, kun minusta tää aika kiva paikka? No me kyllä ainakaan tuommoisen tyhmän rallikaukalla ajo istu. Me emme hengalle Virpinkaan mieluummin. Se varmaan niinku tiesitte, että suikutti on keksitty. Kaikki jätkät, kun on just tommosia juntteja täällä Junttilassa. Vittu, et siinä on mitään. Vittu, me ainakin juon. Mä en se vittu olla niinku ihan selvinpäin. Mä en se olla niinku vittu ihan selvinpäin. Et se niinku mitään oikeesti juo. Oot se niinku noin vitun tylsä, että se et juo mitään. Oot se niinku ihan selvinpäin, hei. Voi vittu juonut siekin jotain. Okei, no niin, voit siihen pystyttää tätä auton. Mie haluan päästä ulos tältä nytte. Vittu, kun me ollaan syksyllä tuon hotelliravintola-alan harjoittelemaan, mutta kun täällä Peräjärvellä on vittu mitään paikkoja. Vittu, kun mie tajun, miksi mun vanhemmat haluu asua täällä Peräjärvellä, kun ne käy molemmat kaupungissa töissä. Voi vittu. Vittu, kun me ymmärrä, kun tuo Virpi käy lukio ja sit se haluu yliopistoon. Me niinku yhtä ymmärrä ihmisiä, jotka on aina nenää kiinni kirjassa. Meillä oli kyllä Jasun kanssa ihan vitu huono juttu. Sitä ei vittu koskaan kiinnostanut mikään. Sinulla pitäisi olla niinku ihan kunnon äänentoisto tässä. Vähänkö tähän sun autoon sopisi ihan hito hienosti semmoiset tummennetut lasit. Älä vittu aja noin kovaa, oot se saatana samanlainen idiootti kuin Jasu. Mentisikö me tuonne hyppytornille tai tanssilavalle hengailemaan? No terve! Nehän tuli joutain ne puut, joo. Kyllä näyttää hyvältä. Mie en maksanut sitä lappeista, mä sulle maksan vaan, jos siellä on näitä pölkkyjä joukossa, niin en minä niistä rupea sulle kyllä maksamaan. Mutta kyllähän tuo hyvältä näyttää tuo kuorma nuin. Siinä on vähän vaavampaa
paskaa. Ostot kaljaa ja makkaroon, niin eiköhän sillä pärjää. Ja voi tehdä varmaan lisääkin tarvihen näitä, niin voit jaksa tehdä sitten sillä rahalla ja makkaralla niin. Ei muuta kuin morjens. Iltaa taas, niin narrelle kuin herrallekin. Tänään ei soitella koireita, tänään soitellaan ohareita. Hieno yleisö tänään. Morjens rikkaat toisilleen. Mitä valtiovarainministeri sanoi, kun heitti markan veteen? Se käy sittenkin. Miksi sanotaan sitä, kun yrittäjä kuolee stressiin? Mätkyt kuolemaksi. Vaimo tuossa soitti, kun olin matkalla tänne. Sitten heräsin painajaisesta. Meidän täytyy antaa tunnustusta poliitikoille. Ilman heitä lääkärit jäisivät työttömiksi. Miksi Suomessa kaikki avioliitot tulisi mitätöidä? Puolisot ovatkin jo naimisissa verottajan kanssa. Mistä vaimo pääsee sanomaan, että puolet kuuluu minulle? Erovirastossa. Mitä eroa on juopon tuurilla ja kansanedustajan tuurilla? Ei mitään. Mihin eduskunta olisi tilattu esiintymään, jos se olisi orkesteri? Ei mihinkään. Elämän kiertokulku menee 4 kautta. Ensin tulee liina, sitten tulee velka, väliin tulee valtio ja sitten lähtee vaimo. Ja joku jää laulaa, että V on tyylinä toimivin. Ja tiedättekö mikä on elämän suuri ironia? Ensin kovalla vaivolla tullaan vitusta ja sitten kohta käsketäänkin jo painua takaisin. Ihmettelen sitä, kun puhutaan, että äänestäjillä tulisi olla vaalitakuu. Kyllä, minun litutus ainakin on aina taattu. Rospo kerran sanoi, että anna rahat. Sitten astui ulos verovirastosta. Mistä tunnistaa köyhän poliitikon? Ei mistään. Mikä on se, joka kasvaa isommaksi ja isommaksi, mutta kun tositilanne tulee, niin sillä ei tee mitään? Kansanedustajan palkka. Mitä eroa on poliitikolla ja valehtelijalla? Valehtelijaan voi luottaa. Mitä yhteistä on eduskunnalla ja käytetyllä autolla? Pakko uusia vähintään 4 vuoden välein, mieluusti jo ennen. Tiedättekö mikä on sellainen pankki, minne tallettamisesta tulee hyvä olo? Spermapankki. Olette varmaan kuulleet termin roskapankki. Oikeasti se on ihan tavallinen spermapankki, mutta poliitikoille tarkoitettu. Kerron tähän väliin ilo-uutisen. Minusta tuli viime viikolla isä. Lapsen nimi on ulosottomies ja hän perii velkani. Kuka perii, jos asianomainen onkin elossa? Pankki. Annan teille ilmaisen bisnesvinkin. Taloja kannattaa ostaa halvalla ja myydä kalliilla, aivan kuten pankit tekevät. Suotta pankkia parjataan. Pankista sentään pääsee panemaan. Mitä yhteistä on ilotytöllä ja pankkirikkailijalla? Köyhältä ei onnistu pano kummankaan kanssa. Ja tälle nuorelle sankarille suoritetaan ulosheittoa. Sentään ei ulosottoa. Kiitokset yhteistyöstä. Hyvää illan jatkoa. No niin, ja ei näytellä niitä hävyttömiä käsimerkkejä siellä. No niin, ja lähdetäpä pihalle harjoittelemaan sitä viittomakieltä. Eipä näytellä niitä käsimerkkejä siellä. No niin, ja kohta tulee Teimon lihakirvelle töitä. Älä sinä etelämies huija, kun ota hussio. No perkkileen nyt loppuu se huitominen. Älä, ala mulle. No nyt housut takaisin jalkaa. Ja nyt pili piiloo siellä. Jaa, että sattuu vahinko, no nyt sattuu toinen. Tuppa alas sieltä. Ei kiivetä sinne, kun orkesteri soittaa.
Ei kiipeillä siellä. Nyt alas sitä Peniikka. Voi vihellesin Peniikka, nyt loppuu se. Jaha, ja seuraavana esitetäänkin demonstraatio painovoiman laista. No niin, ja tämä kakaarini lentää nyt takaisin maahan. Ja tästä lähtee 3 pisteen heitto. Nyt pääset niin pitkälle lennolle, että Finnairkin jää toiseksi. Ja sitten lähdetään kartanolle. No niin, ja nyt palataankin takaisin luontoon. No on se helvetti, kun ei kerrasta voi uskoa. Hyvää päivä. Iltapäivä. Iltapäivä. Poliisista päivä. Se olisi linnareissu edes. Ootte voittanut ilmaisen täyshoidon valtiohotellissa. Sitä ollaan oltu tuhmana taas. Sinä rötös herra oot jäänyt kiinni nyt. Lain pitkä koura on sinukki tavoittanut viimein. Läheppä mukaan olis kakkua tarjolla. Tämä on poliisiasia. Tästä nousee poika poliisiasia. Jahas. Jahas. Me jaksetaan kyllä odottaa vaikka koko päivä. Tämä on taas tämmönen päivä. Taas yksi vapaan kasvatuksen tulos. Tämä sitten vilimien kattelusta on taas seurannut. Poliisi setä on nyt hyvin vihane. Perkele, minä annan sille nokialaista nuoriso-ohjelta heti, kun se näyttäytyy. Tuuppa ulos, kun koko päivä menee. Jos et sinä heti tuu ulos, niin minä kaajan tämän talon. Läheppä nyt suosiolla mukaan, niin ei tarvi kovistella. Tämä on poliisiasia. On se saamaton tätä nykyajan nuoriso, kun istuu vaan sisällä. Eikö se sanaa kuulu? Ei sielitä yhtä. Tupakkikin on loppunut. Ei tämmöstä jaksa. Perkele, viinaa pitää juua. Lähtisivät itse hakemaan näitä saatanan nuorisorikollisia. Mulle pitää aina tämmöiset hommat panna. Siellä vaan pelaavat videopelejä kaikki päivät. Kato, Kesselinperän nassikka saanut murropaketista ajokortin. Kerrottiinko siinä paketin takana, miten puhalluskokeessa toimitaan? Sinä taas. Minulla nyt ei ole kyllä sinulle puhdasta pilliä vaihtaa, mutta ei tuole sinua ennenkään haitannut. Jaaha, tämän näköinen särki tällä kertaa. Kai sinä tiedät, että kun poliisi sitä tarjoaa pilliä suuhun, niin siihen pitää puhaltaa eikä imeä. Kato, oli sillä ratin takana joku taapero. Me katsottiin, että joku Ritari S:n auto sieltä tulee, kun ei edes päälakea näkynyt ratin takaa. Ja pitkä puhallus. Hei, eikös me olla aikaisemminkin tavattu ja silläkin kertaa olit pahan teossa. Katsotaanpa, mistä kaikesta tulee sakko tällä kertaa. Pistähän puhaltain, poika. Ei helvetti, taisit kyllä imeätkä puhaltaa, kun viisari ei tuon enempää nouse. Anna olla viimeinen kerta, kun yrität kusettaa. Häivy! Hei, tehdäänpä tällä kertaa niin, että arvot sieltä ratinalta sen kaasupolkimen ja poistut paikalta, niin ei tarvitse kirjoittaa sakkoa tienvarren roskaamisesta. Onko tästä patterit loppu vai minkä ihmeen takia tämä ei lukemaa näytä? Ei tuon näköinen sälli voi olla selvinpäin. No antaa olla tämän kerran, kun mulla ei ole uusia pattereita näkemiin. Oho, sen verran haiseva henki jantterilta. Kyllä tästä normaalisti sakko tulisi. Minä olen vaan niin helvetin mukava jätkä, että jätän tällä kertaa kirjoittamatta. Näkemiin. Että sellainen lukema tällä kertaa. Kyllä tässä jotain epäilyttävää on selkeästi tekeillä. En vaan tiedä vielä mitä. Minä pidän sinua silmällä, nulikka. Ala laputtaa. Hei, onneksi olkoon. Voitit rahapalkinnon tai matkan Linnanmäelle ja saat vielä ihan itse valita. Onhan se hienoa, että omena ei kauas puusta putoa ja jatkat suvun perinteitä. Harmi vaan, että tämä omena tippui kaljakorin kautta paskakaivoon. Ja tässä tämä paperi, mikä todistaa asian. No nyt taitaa tulla sen verta iso sakko, että taitaa olla parempi, että soitat äidillesi ja kysyt, saatko käydä kukkarolla. Ei taida säästöpossussa tällä kertaa kolikot riittää. Kyllähän se minä näistä verestävistä silmistä ja paskadehosta arvasin, että tästä tulee minulle onnenpäivä. Olkaa hyvä, tervetuloa uudestaan.
Normaalisti nappaisin näistä rikkeistä jo ajokortin pois, mutta kun on perstasku täynnä jo pois otettuja kortteja, niin kirjoitan sen sijaan sakon. Ole hyvä. Tiedätkö mitä se kuuluu Elppaalle? Elppaa? En mä ymmärrä. Elppa kuoli, saatana. No mä sanoin, että se kuolee. 1 päivä se kuoli. Niin, mihin se kuoli? Se... Se osti paljon ruokaa kaupasta. Kerrankin Elppaa oli ja tämmönen vähän. Elppa se osti. Ja kun se ei saanut kalja. Sitten se sanoi näin Kalle. Ja Elppan kaveri tuli käymään sen Elppan kotona. Elppa kuoli. Miten se ruoka liittyisi tähän? Se oli ihan saatanasti sitä ruokaa siellä jääkaapissa. Ai syöminen ruokaa? On. Mut mihin se kuolee? Kortti. Ei mut... Eläkö sit mihin paikkaa, kun mihin kuoleman sen syy? Silloin loppu hengitys. Se on Elppa, oli hyvä mies. Mä näin Elppaa viimeksi 98. Me oltiin tuolla noin niin. Niin, me oltiin siinä, kato. Muistaakseni kun se laitettiin se niin. Pistettiin pihaan sieltä makkaratehtaat 15 ihmistä. Muistatko? Oi satana, Elppa makkara! Se on makkaratehtaat töissä. Ja sit se tuli se tulos. Se soitti mulle puolikopista, että hei Simppa, nyt on kyllä semmoinen homma, että otetaan oluet, mutta ei oteta makkaraa. Ja mä sit kysäsin, että mikä se on, kun ottaa olut, mutta ei ota makkaraa? Ja makkara No Elppa. ei kun makkara, niin, mä mietin sen, että makkara tehtaan mies soittaa, että sanoi, että nyt Simppa otetaan oluet, mutta ei oteta makkaraa. Ja sä Elppan tiedät, aina makkara tarjolla, eri makkaroja, aina olut. Ja Elppa soittaa mulle puhelinkoppeesta. Simppa kuulee, ne otetaan oleen, eikä oteta makkaraa. Mä mietin, Mä tunnen syvän onnellisuuden. Mistä? Sä sait Elppan paluurahat. Mihin? Kotteen. Ei kun se tarvitsi olueen. Ole. Me oltiin Elppan kanssa ja juottiin olut ja juottiin muuten paljon. En oo muuten niin paljon juonut. Viimeksi vasta 2 viikkoa sitten. Me juottiin, mentiin saunaan. Oi saunomaan Elppan. Saunaa ja Ales kiuastes lämmin vesi. ole, mut koko ajan ei ollut makkaraa. Ja mä mietin, mikä jumalauta tämä juttu on. Elppan tykön olla korellisen kalja. Elppan tykön makkaratehtaa äijä. Ei oo makkaraa missään tarjolla. Ei oo saatana makkaraa Ja tuolla. sen jälkeen Vai oli se syönyt kaikki? ei, kun mä kerron. Elppa sanoi mulle, kun mä siinä olin, se huomasi, että mä ihmettelin, mutta en varmaan kehdannut kysyä. Se sanoi, että tiedäksä Simppa mitä? Tiedäksä, että miksi ei oo makkaraa tarjolla? Miksi? Mä kysysin, että kerros Elppa, miksi ei oo? Elppa sanoi, että kävi semmoinen homma,
että mä olen pois lähtenyt tehtaalta. Ja mä kysyin, mitä varten sä pois lähdis, kun sä tykkäsis olla ja sais makkaraa. Elppa sanoi, ei se tykännytkään lähteä, kun se pistettiin pois. Hänen saatiin Elppa ja 4-15 muut ihmistä pois laitettiin. Ja tiedäksä mitä? Kerro mulle. Sinä kuukauden, Minä. kun he pois lähtivät tehtaasta. Sinä kuukauden Turkuessa myytte vähemmän makkaraa kuin ennen. Ja tiedätkö kui? Kaikki nämä ei ostanut makkaraa. Ja näitten kaverit ei ostanut makkaraa. Näitten sukulaiset ei ostanut makkaraa. Protestit se tehdas vastaan. Et kun pistetään pois ihminen, joka koko elämä on antanut makkaran tekemiseen. Ja sit on taloja, on auto ja on lasten leikkimökki, on keinu, puutarha, vaimolla on ruohonleikkuri 2, toinen on rikki. Ja sit sanoo, että mene helvettiin tästä tehtaasta. Mene helvettiin tästä tehtaasta. On tuo saatana Elppa potku. Kuka saatana se johtaja on siellä saatana, me sanomme saatana. Se on nyt on niin tyyppejä, kenen sä et saa voi sanoa mitään. Ne menee tuolla ylhäällä. Me mennään tässä. Tiedäks että mä vois sanoa? Mä huulan Sä et mitään voi sanoa, ne ei kuule, ne ei ymmärrä mitä kieltä sä puhuu. Mä puhun suomen kieltä. Ne ei Puhuu herrojen kieltä. herrojen kieltä. Me ei tiedä herrojen kielestä mitään. Me ei tiedetä, että tuolla ne menevät. Se on se byrokratia. Se kieli on se. Ja Elppa jos kuka, hän kärsis tästä. Elppa mä tunnen sen. Ja nyt on Elppa kuollut. Olisiks hän kuollut, jos olisi saanut jatkaa? Olis mut vähän myöhemmin varmaan. Ei tai aikaisemmin. Niin sekin mahdollisuus Ne. on. Tämä mä muistan Elppasta. Mä en muista. Mä en kauheasti muista Elppasta mitään, mutta sen mä muistan, että mä kävin Elppua hautajaisiin. Mitä? Kävikö se Elppa hauta? Kuka sun Elppa No en mä tiedä, mä ajattelin käydä siellä. Ne koitti sanoa mulle, että älä tuu. Soittanut tulee. Ne koitti sanoa mulle, että älä tuu tänne. Kuule Jokke, älä tuu. Oli ne herroja. Eikö nekin herroja? Ei ne ole edes kavereita. Elppa. Ne koitti mun elämää helpottaa sille, että sanoo, että älä Jokke tuu tänne. Älä tuu hautajaisiin. Elppoa hautajaisiin saa mennä. Ne sanoo, että älä tule. Helpompi sinun kun ne tulee helppoa. Mä ajattelin mennä kuitenkin, kun sä tiedät, mulla ei oo pukua. Mulla ei oo pukua. Se on mun hautajaispuku, niin mä ajattelin käydä ostamassa paita. Mulla on paita. Mä ostin tämän hautajaismaan kuva. Ja onko se hautajaispaita? On Sä fiksusti ostanut. Joo, hautajaismaan paita. Siinä on katso, siellä on hautakiven kuva. Siellä on toinen hautakiven kuva. Kuule, en mä tiedä. Kolmas hautakiven kuva ja jokaisen haudan edessä on kaunis sininen ruus. Mä tiedän kyllä miksi ne ei muuten sit ottanutkaan sinua sinne. Miksi? No eikö sä satana näe? Kato sitä paitaa. Mitä se? Satana sinisruusuja. Sinisiruusuja. Saatana sinislenkki Elppa väännänyt koko elämä ja pistetään pelloon saatana oma lenkki vetämään sen jälkeen. Ja sä menee hänen hautajaisiin, pistä sinisen ruusunkuvin
saadaan paidan täyteen. Siellä on Elppaa vaimo, siellä on Elppaa. Ei ollut muuten Elppa vaimo siellä. Hauraveitsi. Ei ollut muuten Elppa vaimo siellä. Missä hän on? Hän on lähtenyt johonkin matkustamaan. Mareilla vai? Joo. Olisi Palmassa. Elppa rahoja mennyt. En mä tiedä varmaan mitä on Elppa rahaa ollutkaan, niin omin rahoin lähtenyt kun on päässyt kerran. Heti kun hautajaiset tulee, niin ei kun mennä lähti tuohon päin. Joo, se lähti aikaisemmin jo. Niin, mutta hän tiesi, että tuleva hautajaiseen. Joo, mutta ei se varmaan niin ole, kun ulkomailla on, niin ulkomaiden hautajaisia niin ei oo. Elppa oli ystävää jollekin. Hän oli minun ystävä. Ja hän oli makkaraystävä. Hän oli. Elppa antoi makkaratehtaalle kaikki. Jo ei, tai ehkä ihan ei kaikki antanut. Ei sitä kukaan kato itse töihin kaikki antanut. Eihän sian peräisval kuitenkaan itsestäs ottanut siihen. Ei oo ottanut se sikarna. Peräisval tekee makkaraa. Pitsyellä. Hyvä on. Helppoa. Elppan kanssa ollaan menty joskus tuolla kävelty yhdessä. Mihin? Käveli silloin Elppan kanssa, kun Elppa vielä jakso kävellä. Elppa ei ollut silloin vielä jalas. Ei ollut jalas vielä silloin. Ketä on ollut jalas? Tulee. Niin hänellä on, oliko hän tämmönen? Mä en katsoin, kun Elppa pitkä aika mennyt. Kyllä se oli se tulehdus siellä. Se, että mä sanoin, että hän kun hän ei pois päässyt. Joudus. No mä voin sanoa rehellisesti näin. Töistä kun pois menee, niin se on pois pääsemistä. Mut Elppa, hän on eri ihminen. Elppa on vähän semmoinen ongelma noiden töiden kanssa, että Elppa on vähän sitä mieltä, että työleivän miehellä pitää. Ja Elppa kovasti otti sen, että hänelle pois pistetään. No Elppa olisi useammin leipää kuin kukkamista. Siksi varmaan tulehdus siihen jalkaan, kun Elppa on ollut surullinen. Varmaan. Mä en tiedä oliko se. Oliko se? Oliko se? Ai hän kuoli sit muuten vaan. Hänen matkansa päättyi. Tiedäks, sillä ei ole mitään väliä, että onko mies ollut surullinen vai on. Niin, mutta sen jälkeen kun matka oli. Niin ei se, vaikka sanoa, että matkan tärkeämpi on, että pääsee perille. Niin. Mut jos hänkään tiennyt, että hän oli edes matkalla missään, niin miten se periaatteessa pääsee? No siinä se kato on, että ei sitä tarvi olla surullinen ja onneton. Elppalainen. Jollei tiedä, että on matka käynnissä. Niin hänellä on se kyllä. En tiedä häntä. Mut kyllä ees se vai. Tuntuu vähän, että alkaa loppumaan. Kuka? Olut. Olut alkaa loppumaan. Tarvitsisiko sitä oluen kanssa ottaa vähän? Ei ole. Ottaa vähän oluen kanssa, niin ottaa viinaa vähän oluen kanssa. Ei ole tolettaa. Täällä on semmonen lompaa, kun mä pystyn ostamaan. Mä en pysty ostamaan. Niin, mut sä pystyt pyytämään. Sult vai? Ihmiseltä. Keneltä? Tarjoilijaa. Tarjoilija? Simppaille on ollut. Mulle tarttis. Missä täällä on tarjoilijaa?
Tiedä, kun mä en mitään selvää saa mitään puhelemaan. Ne naura meille. Oikeesti varmasti naura meille. Kuka saatana teidän on tän kutsunut? Saatana! Elppoa ei oo tää! Ja kai te ole! Helppoa se on. Elppoa! Elppoa. Olisi nytkin voinut istua tossa. Jos helppoa olisi ollut, niin me oltais oltu olut. Elppoa. Epä käve töihin. Niin se on. Mutta en tiedä, olisiko sekin raamennyt saatana leipää taas. En mä ymmärrä sitä elppaa kyllä. Saatana sekin osti. Kerran osti. Mä sanoin, että tuhansi mulle kalja. Elppaa se oli saatana semmoisen ruisleivän, missä on jotain saatana malasuute. Ne sanoi, että koita syödä tämä. Se silloin oli vähän pääsemässä kuivi. Se Ai oli elppa oli pääsemässä pääsemässä kuivi. Joo, se sanoi, että mä olen Jumala mennyt syömään leipää. Mikä helvetti siinä on, kun tarvitsee itse lopettaa juominen, niin sit kaveri tarvitsee lopettaa. Niin. Saatana, eikö se nyt riittää, että se kärsimys, että hän lopettaa juomiseen? Eikä se saatana juomista lopettanut, kun se kuitenkin se joi vet niin saatanasta. En mä voi käsitellä, mitä se vesi siis saatana. Vai ei jumalauta? Esittikö se vaan? Se oli kirkasta viinaa. Se oli saatana, se oli tehnyt. Se itse tehnyt. Hanan tonne, missä tulee suoraan saatana koskenkorvaa ja... Se oli pistänyt lämmin vesi varsaan, niin siihen tehnyt pontekka kelloja. On se saatana pontekan keino. On se jumalalta aikamoinen. Ja koko ajan huijas meitä, että eihän mitään otaa. Eihän mitään otaa. On se aikamoinen jumalauta. Helppoa eikä vanhaa. Helppoa, perille. Vanha kaveri saada. Olis se kyllä tarjolta voinut. Olis se kyllä voinut. Ikin sit hanasta, mistä hän osti, ei tarjonnut meillä. Muistaaksä? Ikin ei tarjonnut. Ainut itse, ikin ei tarjonnut meillä. Hymyili. Eikä mä kehdannut pyytää. En mä halunnut pyytää, koska sitä mitään hanasta rupee vettä ottamaan. Niin sekin voi olla, että mä luulin, että se oli vetvaa. Joo, on se. No en mä tiedä, olenko mä mitään ajatellutkaan. Joo. Niin selvisikö sulla nyt, että ollaan me laivalla vai Helsingissä vai missään me ollaan? Me ollaan Latviassa. Missä? Liro, Latvia ja Kiettua. Me ollaan yhdessä niistä. Valko-Venäjä. Aika meni niin kauas. Miten me tänne ollaan? Ei. Vaikka nukkumasta. Ei kun piti kato vähän ottaa tommonen ilta. Ei saa sanoa kello kyllä on iltaa nähnytkään vielä. Onks tuleeko sun väsyt, pitääkö mä laittaa valoa? Kolkkas se valo pääsi. Tässä on jotain tyttöjen kuule. Täältä on vielä jotain johtoa, mutta en mä tiedä, onko nämä kiinni. Onko nämä tytöt saunasta just tullut, kun näillä on tämmönen valo? Ei tämä ole mistä kiinni. On se tämmönen vanha-aikainen sana, ei kyllä Suomessa tämmösiä mä. Mä tän kun laittaa tuossa seinän kiinni, niin sähkö tulee sää päähän. Se osuu suoraan saatana lyhentää sunkin tukkaa siellä lyhyemmäksi. Älä sano, että mun tukka sitten nää. Kun Kyllä se saatana taas. Mä luin, että kun menee kertausharjoituksi tarjoaa tukkaa. Mitä vielä? Siellä on näitä pitkän tukkaa saatana. Hipein kans.
Mä leikkaan tukaa. Mun pitää mukaan leikata tukaa. Mä leikkaan tukaa. Arvaa mitä maksaa. Partureilla. Paljon se maksaa? 12 euroa. Jumalauta saa. Tiedätkö sä kuinka niin? Siltä näkin montaa. 4, 3 pulloa 5. Ja mä luulin, että tarvitsee leikata. Mä leikkaan sen ja maksan siitä. Ja hän sanoi, kun mä olin siellä vierailla ollut lauantaina ja sunnuntai, että kyllä se varmaan tarvitsee leikata. Ja sitten menee sinne, että tommosia siellä oli, kun sä on. Pitkätukkaisia. Siellä syövä pizzaa ja naureskelee puheleva teokkariohjelmista. Löytyy ne kaljaa. Ei siellä mitään semmoista ollut. Niin, ei ilmasta ollut. Ei ollut ilmasta. Maksamaan piti jäädä. Ei ollut maksamista. Maksamaan pitää jäädä. Saatana aina, kun tulee tommoinen kalja, niin saatana. Ei ollut maksattavissa oleva kalja. Ei ollut mitään. Oli pisit semmonen. Niinku ilman olut oleva päivä. Ja 2 ja 3 päivää. Mitään ollut elämässä helppoa kuin 98 helppoa töistä pois. Sen jälkeen sitä ennen olen kyllä ottanut vähän. Aika montakin. Eikä siellä mitään ollut siellä Säkylässä mitään. Mä luulin, että pääsee ampumaan. Pääsee rynkyn kanssa ampumaan hirveä. Ei päässyt. Ei siellä mitään semmosia. Siellä kysyttiin. Hän tulee päällystä joku sanan persereinää kysymään. Ostatko se pyssy ja puristaa? Sitten mä sanoin, että no kai se nyt satana osaa, jos tarvitsee osata. Sitten se oli siinä. Sitten oli vaan leirielämä vähän aikaa. Ihan turha juttu. Ei tarvi mun mennä ollenkaan armeijaan. Mä sain olla pois. Mistä? Armeija jatkokoulutus. Miksi sun tarvitse mennä? Ei mun tarvi mennä, kun mä järjesti asiassa sillä itselleni. No miksi sä mulle sanonut, miten ne pitää laittaa? No kato, sä tiesit, että mä joudun menemään sinne. Sä et mitään sanonut, että tällä ei tarvitse mennä. Ja 12 euroa mä säästänyt siihen, että ottanut olutta pari. Siinä rahaa, mikä me sinne tukaa piti leikata. Miksi kertoo muu, mikä se on systeemi? Se on niin saatana monimutkainen asia, että en mä jumalauta itse kestä osaa. Se... No miten sä tekit se? Mä en tiedä, mä järjestin asiaa vähän sellainen, että mun tarvii mennä. En oo mennyt. Eiks mennyt? En oo mennyt. Mä järjestin asiaa sillä että ei oo tarvinnut mennä. Eiks vaan mennyt? Mä en oo mennyt. Ne tulee vaan, kyllä kerran tuli vaan ovella. Ne tuli vaan ovella, mä olin ihan hippihiljaa. Mä olin ihan hippihiljaa siellä. Mä kuuntelin siinä oven takana hetken sieltä, koluutti vaan. Avatkaa ovi! Sanoin se. Mä sanoin. Mä kuiskasin sieltä, että en avaa ollenkaan. Ei ne kuulu sitä onneksi, kun mä kuiskasin. Vaan niin sen takia ne kuulu. Sit sun ei tarvinnut mennä. Joo, mä menin sit toi takaikkunasta, mä lähdin pois. Ei ne mun kiinni saanut. Onko se sanonut mullekin tollain? Eli kun on koton vaan hiljaa, niin tarvitsee mennä. Se oli se hoito.
mennyt jo. Muka sä tiesit, että mun tarvitsi mennä. Olen mä tiennyt silloin vielä, että kui vaan jää menemään, niin mitä tarvitse tehdä. Niin joo, mä olin siinä päivää jo sit siellä. Mä olin ollut siellä satana viikon verran. En mä niin kauan ollut. Mä olin ollut ryyppäämässä. Kun mä olin unohtanut alun perin tulla sinne kokonaan, mä olin unohtanut sen. Mihin? Sotamiehen väkeen. Ei sä sitä unohtanut, sä vaan mennyt. Ei kun mä alun perin unohdin, sit kato kun ne tulivat mun viikon päästä kyselemään, ne tulivat sieltä, että tuleeko se armeija, se mä sit en tullut. Mä et sä sit unohtanut, kun sä et vaan mennyt. Ei kun se alun perin mä unohdin. Ja sit sä olis siellä ollut se viikon verran sit joo. Mun pitää aika Mä voin kyllä sanoa yksin. Mä voin kyllä sanoa, että niin turha reissu oli. Ja se, että sä olis edes mennyt sinne, oli hyvin hyvä asia sulle. Ja säästis 12 €. Mä säästin 12 € tulevaisuudessa. Ollut siihen teppunut jotta ruokaa. Mä katson niin, tässä vähän Pese pöydän. mä joskus niin tiesiks sä, kun mä olin 85. Eikö sä satana niin vanha vielä? Ei kun haistaa. Kun vuonna 85. Niin mä olin Paari Mikko harjoittelin. Paaris tuolla noin niin, sanos nyt, Kokemäen. Oliko se Mikko siellä? Kuka? Mikko siellä, Paari Mikko. Ja se oli mä. Oliko se satana säikä Mikko? Mä olen koko ajan luullut, että satana siellä on Mikko. Eikä mä mennyt ollenkaan sinne Paarin Ai kertaan. Kokemäen. Ai tän rastasmerkkinä Paari. Joo. Eikö satana mennyt ollenkaan, kun mä luulin, että se on Mikko. Se oli mä, ei se kettä Mikko Ai ollut. sä satana. Mun olisi pitänyt tulla sinne, mä olisin varmaan saanut sut kaajan. Joo. Ilmatteeksi. Olis sä ainakin vähän halvemmalla. Joo, mulla olisi ilman. Mikä sun Mikko vasta on? Ei mulla Mikko mitään vastaa ollut, kun Mikko on vähän ottanut mun vastaan olla Niin sä sit luulis, se oli siellä töissä. Joo, en mä sen edes. Mä ajattelin antaa Mikko olla sit siellä ruokapaarissa. Joo, se ei ollut Mikko, se oli vähän. Kuka tämä Mikko on? En mä saatana muista sen. Se nimi on sellainen saatana ulkomaalaisen tullut kuulonen. Ai se ulkonimi? Joo, se on semmonen joku saatana. Hörtsiläinen. Järnyksettönen. Ruotsilainen. Ei niin. Saatana. Minkä kielinen nimi se on, mutta se on sen saatana Bergström. Mikko. Mitä hän on sul tehnyt? Ei hän ollut mitään tehnyt, mä ajattelin, että se saattaa tehdä, jos mä menen sen lähellä. Niin sitä ei kyllä voi tietää. Ei sitä voi etukäteen koskaan tietää. Se oli ehkä ihan hyvä, että sä ois mennyt siinä rastauksen käymään, kun jos se olisikin ollut Mikko. Joo. Mut se oli mä. Se oli sä. Mä olin siellä niin töissä noin niin 2 päivää. Se on aika pitkä aika työksi. No siihen nähden tavallaan, kun mä tykkäsin siitä työstä. Joo. Tykkäsin.
Miksi sä et sen et kauemmin ollut? Se sit oli vissi jotenkin mun, kun mä olin ollut iltaisin, niin oli niinku tää Rastaksen tää myyntikatse ollut huono. Aina silloin kun sä olis se. Aina silloin kun mä olin siellä. Aina sen 2 päivän aikana. Aina oli myyntikatse huono. Ai jaa. Ja tämä on nyt niinku mun syy vai? En kai mä päätä siitä milloin ja miten ihmisen juo ja kuin paljon. Niin. Saadaan kyllä sitä kateet tulee siellä muutenkin. Mä sit ajattelin, että jos ei tää ketään tullut juomaan näihin, tarvii juoda, ettei ne pilaa. Niin. Mä sanoisin. Sä tei ihan oikein. Niin, mä katson. Kun Rastas aukesi siinä 17 aikaa, eli 5 aikaa. Etkin, onko se kumpi se sit on? Onko se 7 vai 5? No kuitenkin. Vai onko se 1? Rastas oli myö iltasi auki. Jos se on 1 tai 7 tai 5 tai 0. No ei silloin väliä. Niin mä menin sinne, avasin paikan, kettä ei tullut ovesta sisälle. Mä odottelin siinä ainakin aika kauan. Sitten mä ajattelin, että jos ei tästä nyt kohta tule joku näitä juomaan, niin ne menee pilaa. Sä tiedät kuinka kamala, kun menee niinku hyvä juoma pilaa. Mä tiedän tämän. Onneksi mä olin kuitenkin siellä. Mulle ei ole mennyt ikin pilaa. Mä olen ainoa eikäs. Heti pitää, että se ei mene pilaa. Ja se on, tiedätkö, kato. Tarvii aina niin kaupastakin jostain. Sitä täytyy kunnioittaa. Sitä juomaa. Ei anneta sinne. Se on niinku olutpulle. Ja se on niinku nainen. Et se kannattaa nuorelle naida, että se pilalle. Sitten kun se menee. Se on... Tarvii ottaa tämä konsti käyttöön. Tarvii nuoren naida, ettei ne pilulla. Niin. Ja niin, mä sit päätin, että ei kyllä mun vuorolla ei kyllä me pilalle mä ei voimassa. Se on ihan varmaa se. Mä ei oimme. Mä join niin paljon kun mä pystyin siihen. Rastaakseen. Niin, mä tein rastaakseen ja kaiken hyvää se. Mä niin paljon join kun mä ikin pystyin. Mä kaiken tein, että mä sain juotua mahdollisimman paljon. Ja sit mä väsyt. Se on raskasta. Mä väsyt jo. Väsyt saatana. Väsyt jo. Pian väsytti ja mä nukkuisinkin varmaan. Mä en lähtenyt töistä pois. Jos mä olisin ollut jossain muussa paikassa väsyneen, mä olisin kotiin nukkumaan. Siellä mä olin työn keskellä. Painoin 2 päivää. Kaikkea se teemme pilaa. Niin. Sitten ne pistää pois. Ne poisti sinua. Pistää vähän pois. niinku elppa. En oo. Mä ei oo samaa herraa kansaa saatana. Siellä mennään ajeta takki päällä, mersuvalot päällä. Mennään pörrätä. Pörrätä satana edestakaisin. Edeskuntatalo ja Lantsarot eläliin. Ja mitenkään järkevää ei kuljeko. Saa pankkiautomaasi ja jääkaapin väliin. Mä tykkään käydä sillä väliä. Et pankkiautomaatti, Herrat. jääkaappi ja kapparekkaa. Herrat oli sitä mieltä, että kyllä pilaantunut voi myydä tuommoisen tavallisella kansaa. Ja kyllä he voi myydä. He ei huomaa ero. Ei välitä. Ei välitä. Mä tiedän, kyllä välittää. Kyllä välittää, se osaa. Se on iso ero. Juoksee heti vai parin tunnin päästä.
Se on aivan täysin soero. Ja kyllä, jos menis tavalliselta kysymään, että juoksä Heti vai parin tunnin niin päästä? kyllä saatana juo heti. Herrat ehkä ei. Mitä ne tekee herrat? Herrat kulkee Kulke. saatana Mersu ja pankkiautomaatin välillä. Siinä menee ajavan Mersu pankkiautomaatin, että pankkiautomaatin kävelee takaisin Mersu. Takaisin pankkiautomaatin, takaisin Mersu. Ei mitään järkeä. Ei saatana pienintäkään tolkkua. Ja kenen rahoja? Se on kansalaisia. Ne on näitten. Tavallisten rahoja. Näitten rahoja. Ja sit olla niin ylvästä ihmistä, et kyllä se ei voida myydä saatana parin tuntia vanha olut ihan hyviä, ettei tee mitään välitä. Näille pitää olla omat saatana tuolla herraklubeilla ja saunajuloissa. Kyllä mä sanoin, ja heillekin kun tietäisivät, että Elppakin kuollut heidän käden kautta. Aivan saatana. Mä voin sanoa, että Elppa kuollut heidän käden kautta. Heidän kätensä ovat tahraantuneet viinaan. Ja mihin kaikkeen? Mersun siihen uuden auton hajuu. Uuden auton hajuu. Siltä ne haisee. En ole muuten töissä sen jälkeen. Mitenköhän olis? Olen mä varmaan käynyt siis paikoissa, missä tehdään, joku tekee töitä. Mut mä en, se herra tahto mä en mene. Mä en oo sinne, joka siihen alistuu. Tiedätkö? Sen takia sä olet täällä nyt. Verovapaassa valtiossa, Virossa. Tänne herran sormi ei yllä. Ei yllä. Mut tänne yltä jumalauta Helsingin Sanoma. Mitä saatana meidän ehtii tänne kuskavan perkele. Herran kosketus nyt. Haista se haise Mersulle. Herra käy Sai se lukena. saatana uudella autolla. On herran käsistä kulkenut. Totakin lehteä on tehty. Ihminen, tavallinen ihminen. Semmoinen tavallinen ihminen. Joka ottaa se oluen nyt. Eikä nyt kahden päästä. Niin. Se on vissi saatana. Se on saatana niin totuus. Ja kun mä koitan auttaa kansaa, olla heidän ystävä. Heidän antaa hyvää. Niin sen mitä mä pystyn. Itse olen tämmönen tavallinen. Mä ymmärrän kaiken. Mä haluan antaa täältä. Tiedätkö? Paidan takaa. Antaa sen, minkä mä koen arvokkaaksi. Joo. Se on turhaa kenenkään herran tulla väliin sanomaan, että mene pois. Mene helvettiin täällä. Saatana. Se saatana kehtaavakin Lähde helvettiin täällä. Ne käske sanoa, että helvetti. Ne sanoo, että sinne joutais kansa. Mä voin sanoa, ketä siellä helvetissä on. Siellä on herra. He on itse siellä. He ovat itse siellä saatana Mersun kanssa. Saatana tyymi. Et kun ne tässä maassa yrittää päästä meistä eroon, niin sit ne sanoo, että menkää helvetti. Eikä ne tajua sitä, että siellä me sit odotetaan näitä herroja. On saatana. Sinne tulevat saatana auton kanssa. Mersu. Tulkaa helvetti. Tulkaa katsomaan meidän saatana. Katsotaan kuka teitä katsoo ja millä. Kuka teitä palvelee. Kuka palvelee. Se on vissi. He palvelee siellä.
saatana helvetissä ihan toista yksilöä kuin mitä me ollaan tässä. Siellä ei ole kuin ne, kenen on käsketty painua helvettiin ja Herra. Ja herrat on ne, jotka on käskenyt painua helvettiin. Sehän ei muita ole. Mutta sitä kun mietitään oma perset ja oma napa, ei nähdä sitä. Ei nähdä puita navalta. Niin. Aikaisin. Tarttis ottaa loiventaa. Tuliko se pizza? Onko jo mitään pulloa? Olis siinä. Anna mun nukkuu. Mitä sä selität? Mikä se ekalla? Mitä sä ekalla sanoit? En mä näe unnia ikinä. Jokki älä jaksaa. Sitten on ainakin 17 vuotta jo. Älä vittuta paskaa aina. Hengit niin raskaasti, niin ei oo niin vaikeaa. Miksi sä mulle sanonut? Voisit muakin sanoa, että tuko kaljaa. Se on sen kaljaa, kuka sitä juo. Mihin se on? Älä mihinkään pois siitä. Älä sä tuu kunnossa. Et sä voi tommones kunnossa lähteä. Neittemä ihmiset musta mun Salojoesta ylös. Kattosin jo rannasta, et saatana sä kuolis, mut sit sä oksensis ja huusis. En oo kuollut. Mä muistan, sä sanois niin, että mä tarjoin kaljaa. Se kun sä tarjos kaljaa, niin se on paljon. Miksi sä ikin mulla tarjoa kaljaa? Älä jaksa nyt alla väittämään, kun mulla on saatana huono. Mä juon kaljaa. Mitä? Eikö sä muista mitään? Siitä on 10 vuotta jo. Sä olet siinä saman ryyppyreissulla kuin mihin se kuoli silloin. Vieläkin. Sulla on sama putkipää. Sä opettanut, kun sä potketti ulos. Mä olen tässä, en näe sinua missään. Missä sinä, Jokki, nouset ylös. Loimet. Antaa mulle. Rapala antaa meille pizzat, kun me sen tilaamme. Pouta sä pullo. Kato, mä nousen. Rantakiven kalliolla. Saimaan norppa yksinäinen. Vesi virtaa. Simppa. Jos sä tuntaa siitä, että juot kaljan, niin onko se hyvä, että haittaako se sinua, kun sä heräät siitä unesta, vai onko se hyvä, että unessakin juonut kalja? Unessa kaljan juominen on mulle hyvä asia. Oletko se sokkia? Sä olet tullut nokkiaksi, olet sä nähnyt nokkia. On rinnasta pistää. Koitan saada uneen, niin ei tarvi ajatella hengittämistä. Mä ajattelen laivaa olemista. Sieltä saa tansreesta kaljan ja saa jäädä ravintolasta kaljan. Juon sinun kaljaasi. Mulla oli vaimo ja kaikki. Tämä hetki. Mulla on merenmaisema. Ei kun on Panimolle. En muuten ollut kuollut.
ja minulle tuli 7 ihmistä. Mä en tarjoa kaljaa, se on mulla eniten mitä mä voin. Kaljasta ei vaan mun kanssa. Mä juon viinaa ja enemmän kuin kaljoja. Arttulan Reiskakin voi sen todistaa. Ei se... Se on 7 vuotta sen jälkeen, kun mut potkettiin ulos sieltä. Ei ollut mitään mulla. Mitä kyttäät siinä? Mitä kyttäät? Satana hullu, mä vedän sun turpaa tänään. Mitä sä kyttäät sinä, satana hullu, mä vedän sun turpaa. Mä poika perkele. Tuu tappelemaan, päästä paska. Ota vittu paska. Anna tulla. Vitu rääpäle. Varsinainen Tysonin saatana. Lyö vaan. Yritä nyt edes. Mä regalaan riukuranneita alla. Anna tulla, saatana. Anna tulla. No, lyö. Varsinainen Tysonin saatana. Nyt tapellaan, saatana. Tapellaan. Anna tulla. On vain niin harvinaista, kun presidentti tulee maalle pienen paikkaamme. Ei ole täällä ketään julkisuuden henkilöitä käynyt, nyt on presidentin vuoro. Vaan eipä presidentti tätä selvinpäin kestänyt, on hän aivan tillin tallin. Huoman Hasavallan presidentti konstabeli Dan Hervinen Beum ilmoittautuu tarkastamaan perunadresidentin alkoholikunnon. Tiedän, että tulee linnasta, Gagolan kaltaisesta vankilaitoksesta, vaan presidentin bennasta. Olenhan kuitenkin konstaabeli Beum. Stop! Presidentti. Ette tästä kulkea. Minun ylitse suodunin valtuutusten vuoksi en voi teitä toimittaa putkaan, koska olettehan te Suomen nastyvallan presidentti. Stop! Presidentin vaimo. Työni Suomen valtuutusten puolesta vahvasti näyttää siltä, että kunto on huono. Suomen Zanzibar Afrikka pressan tähän hetkeen olette tässä ja nyt, tähän kellonaikaan, tässä kohdin, tätä varten. Minä olen konstaapeli Danten ja vastaan teidän turvallisuudestanne. Ei, en väittänyt niin, herra presidentti.
Olenhan itsekin vain ihminen, kuten näkyy. Kiitos ja kumarrus kohti vaimoanne, herra prinsantti. Kutsun saanko juhliin itsenäisyyspäivän linnan juhliin? En tahdo, mutta en hyväksy, olette juopuneena. Kun kukkainen on kaunis, se kukkii kedolla. Ja tuolla kedolla ei ole muita kukkia laisinkaan. On vain presidentin oma valtakunnan sali, joka sinne on rakennettu keskellä ketoa. Minä olen residentti. Tuossa minun residentin vaimo. Kas näin ole residentti mä vaan. Residentin linnasta olen tultu tänne maaseudulle. Autokuskina me oli kadetti Tenho. Niin? En suinkaan. Olenhan minä sitten residentti. Hänkö? En ole kuullutkaan. Eläintarhasta karannut. En minä tuota tiennyt. Avustajani on vaan kuullut herra Lauko Arni. Metsä, puu. Sentään herra residentti. Kas koivu, kukkainen ruusu. Ja niin on kova kuin kallio märkänä. Olenhan sentään presidentti. Presidentin vaimo on aika vanha. Mutta kun presidentti oli vielä puuseppä, niin vaimokin oli nuori. Niin se ammatti vanhentaa. Tämä on niin mukavaa vaihtelua. Minä kun istun linnassa kaiket päivät. En suikaan Kakolassa, vaan presidentin linnassa. Olenhan sentään presidentti. Kuulkaa siellä, konstaapeli. Minähän olen kuitenkin presidentti. Nyt kyllä konstaapeli ylittää valtuutensa. Minä pystyn erottamaan teidät vaikka heti. Olenhan sentään presidentti. En ole humalassa, enkä Mikkelissä. Olen täällä. Minä en ole ottanut mitään. Olenhan sentään Harro Tsutradaa. Olenhan Suomen ensimmäinen presidentti, jolla on housut jalassa väärinpäin. Kelloni näyttää Suomen tasavallan aikaa. Se on oikea aika. Hei, mene pois. Älä pilaa meidän näytelmää. Minä olen oikea presidentti, herra konstaapeli. Hyvää päivää. Konstaapeli, pidättekää tuo teeskentelijä. Mikäs herra se sinä olet? Te olette teeskentelijä. Minä olen aito Suomen tasavallan presidentti. Tämän teeskentelijän te viette heti vaikka Kakolaan. Tämä on joka kerta sama ongelma, kun tulen käymään jossain pienessä kunnassa. Mihin se minun autokuskini nyt hävisi? Voi hyvää päivää, ettekö te nyt voi viedä häntä pois jo? Mutta eihän tuo herra edes näytä minulta. Okna ottona. Mitä sä ennen mutkoillut? Mikä? Parikkeli mikä tuolla näyttössä, mikä se oli? Voittako huippua pojasta? Tuonneko se menee? Minä en muista. Minäkin oon ottanut. Minä ruppaa Edskarilla minä. Minä joskus. Kyllähän minä. Joo. Anna minunkin yrittää. Täs nää hoidat siinä. Täs nää ala hoitamaan siinä. Älä vittu viittiloi. Saatana viittiloi mulle vittu. Kyllä perkele usko, kyllä minä kohta ruppaan. Kyllä perkele ruppaa mulle viittiloimaan. Älä ruppaa mulle, älä. Tää voi. Ja tää joo. Minä sinä nyt menet. Tähänkö sinä jäät? Eikö nää pitämällä? Eikö sinä nyt tähän? Joo, tähän, joo.
Vittu mikä töössy. Vittu mikä töössy. Eri noppee. Nyt se. Töössy. Saatana eri noppee pakota. Kirraa. 3 leekko. Mikä se on seuraava? En mä muista. 50 hömpöä. Älä leekko. Tykkälä tiukka kakkonen. Rupesko se jo pelottamaan? Mikä sitä rupesko sitä pelottamaan? Vai että liikaa vauhtia. Vittu mikä uivelu. Vittu ja ite jos ei kyytikkelepaa. Just kun ole hyvä viilis, perkele. Vittu mikä uivelu. Vittu kirttu. Kyllä perkele minä kovempaatakin osaan. Perkele. Taas tuo kaasukin jo hirttee. Kyllä perkele minulta vaatia löytyy. Perkele! Älä huoli, kyllä minä vielä tämän rallin meille voitan. Entä ralleja kesken jättämällä voitetaan? Kun tuliko jännä kakka taskuun? Rupesitte vaahesta pihalle, kun mennään muuten ekopilalle. Vittu uivelo, ei se ralli ole vielä ohi. Ja kun rupes oksettamaan, niin minunkin. Ja kun se oli ruutulippu saatana. Ja nyköstoppi just oli hyvä vauhti päällä. Minä lähdenkö minä vetämään? Häh? Kun se köysun kiinni, perkele. Voittaako tulla näyttämään, miten se solmu tehdään? Lähetäänkö sitä ajamaan? Kerätäänkö masankaa, että se on kossu pullovelekoo? Jouttaa on, missä se viipyy. Joko lähettää? Joko? Kuulutko nää? Kun näet tulossa vai menössä? Ois mulla muutakin tekemistä, perkele. Saatanan pimmät, vaikka mulla silmät kiinni. Vittu, kun se jäi kuppaamaan. Eikö sinua janota yhtään? Saatana kun janottaa. Kun on mansikoita käynyt poimimassa. Niistä on kuulemma hyvä sato tänä vuonna. Saat muuten korvata sen kossupullon, perkele. Saatana kun tuikke. Kuulitko nää? Kuule minä oon miettinyt. Eikö se aatotalli ole oikeasti vaan talo, missä on reikä aatolle? Onneksi oli niin helvetin kännissä, niin oli jo valmiiksi rento kun rysähti. Kyllä minä olisin väistänyt, mutta kun olin niin saatanan kännissä. Vittu kun on niin hirveä rapula, etten uskalla edes nukkua. Sanotko nää jotain? Kyllä minä ensi kerralla väistän, ihan varmasti väistän. Minä viime reissulla piilottiin pullon tänne patjan alle. Ootko sinä nähnyt sitä? Vittu istu tässä 5 päivää juomatta, perkele. Tiedätkö, minun on monta kertaa meinannut soittaa yölinjalle.
Kyllä se Pekka varmasti tietää, miten ammattijuoposta tulee rallikuski. Laita pikkusen isommalle, ei vielä kuulu Jeesukselle asti. Hei, tiedätkö, jos laitat sitä radiosta virrat pois, niin kestää patterit paljon pidempään. Eikö ne koskaan nuku? Tätistäkö sen radion pitää aina päällä olla? Onko nää huomannut, miten tuota perkeleen jumputusta on koko aika radiossa? Laita se perkeleen rammari jo kiinni. Eikö se rammari kulus vähän pienemmällä kertaa koko pitäjää herreillä pitää? Hei, tämä on hyvä biisi. Eikö se taisi olla se edellinen? Tuosko se on niitä helvetti ituhipi-eväitä? Nyt on kyllä niin hyvä nestetietti päällä, että en rupea sitä kiinteällä ruoalla pellomaan. Vihannekset on mitä ruoka syö. En ole koskaan maitoa juonut, enkä juo. Olisiko siellä makkaroa tarjolla vaikka vai jotain kasvismössöä? Jos siinä ketun päällä on tuossa niitä helvetin kokkareita, niin en kyllä syö. Muuten viskoisin tuon television vittu pialle, mutta kun kalterit eessä. Tiesitkö muuten, minä olen ollut kerran Karpo-ohjelmassa? Joko ne on tehnyt uuden Uuno-elokuvan, ne on hyviä. Olisiko siellä toisella kanavalla rallia käynnissä? Vittu aina tuota sammuu pasko, eikä siellä voi rallia olla. Eikö sinä telekkarissa ole kuvua, kun pitää noin kovalla huuattua? No ei kai se telekkari aina tarvitse päällä olla. Onko ne tilannut se aromipesä? Vittu mitä humpuukia ne myy. Laita se telekkari kiinni, perkelee. Kyllä on tuossa kaikki asiat. Tuokin tippuu taulun seinältä. Kyllä ei kukaan laita mitään. Kuunteletko sinä siellä? Pitäis laittaa kuule tuo taulun seinälle, kun tippuu. Tuossa siihen pihaan joku ajaa. Aina noita nulikoita käy tuolla pihalla vaineksimassa. Miten ne on aina vailla? Miten sinä niille annat, kun ne aina tulloo pihaan? Jaha. Sieltä tuolta tulloo joku aato. Aina näitä helkatin klappia kulkoo täällä pihassa. Miten sinä niitä aina otat? Miten ne sulle tuo kaljouko? Perkele, minä oon sanonut, että tätä kaljoa ei juua saatana joka päivä tässä talossa. Minä on kuullut, että siellä on niitä suomenruottalaisia, kuule ne on niin työteliäitä ihmisiä. Ihan erilaisia kuin tuommoinen suomalainen paska, joka tie mitään kuin makkovo ja piere. Perkele, minä on 30 vuotta kahtona tuota saatanan nuomoa. Ei perkele, onko pedolinun perse, eikä parane tuolla helvetin juomisella. Kyllä se on se naapuri Kyllikkikin, kun se kertoo, että se on semmoisen suomenruotsalaisen miehen suona. On kuule niin mukava ja muu. Perkele nämä ovesti lenkottaa, saatana pysyy koti-ovesta kiinni. Kyllä olisi paljon parempi semmonen suomenruotsalainen mies, niin se kuule, oi herran jumala, on niin työtelijätä, eikä tuommoisia saatana patalaikkoja ja juoppoja. Issakin on ruokkimatta perkele kulkoo jaloissa ja vaan, niin kun ei oo antoo kissalle ruokua, kun ukko ryyppee perkele kaikki rahaa. Ei helvetti, tästä tule mitään sinun kanssa. Kuunteletko nää? Minä pitäis jonkun käydä sitä kissanruokoa kaupalta hakemassa, mutta en minä saatana sinua laske. Mitenkä kävi sille meidän lottokupongille? Mitenkä? Häh? Muistatko mä hävitit perkele? Etkä tuonut kissallekaan ruokoa. Perkele, kun ei suutakaan mitään sua. Minä oon ollut molukkuvaa vailla vaikka kuinka monta kertaa, mutta kun ei seiso, ei kiinnosta. Kahtosit itse peiliin tuonne saatana turvan vätin säkki.
Hyi helvetti, minä lähden kuule naapurin kyllikin ukkoon naimaan. Suomen ruotsalaisilla seisoo aina, kyllä on kyllikin kertonut, että on niin hyvä ukko sängyssä. Ei oo sinusta siihen, häh? Kuulitko? Tuossa on paskaset vaatteet pitkin lattiota. Miten sinä saat paskattuakin niitä vaatteita, kun saatana paitoa ees piellä pie? Okei, sulla vieläkään sitä paitoa piellä. Saathan meitä silmät piestää, kun naapurit kahtoo tonne möhömahaan, et kaljamahaan. Hyi helvetti. Laita nyt ees paidan pielle. Ja aina pistää pasteella siellä saatana seinustolla. Ootko nää kissa ees ruokkimaan? Kuulitko? Äijä perkele! Jouko, kuunteletko nää? Tässä on nämä sinun kattilat. Perkele 30 vuotta sai saatana kattila hiehalahjaksi. Montako perkeleen puuraa minä on sulle kehtalaisella kattilalla? Siinä on kattilas, pie matkassa. Tää helvettiä, paska haisoo. Hyi saatana, mikä siellä lemuaa? Paskalattia. Onko nää saatana paskana lattialle? Jumalauta, Jouko! Kyllä oli kauniipuhe silloin, kun naimisiin mentiin. Kyllä luvattiin perkele kuut ja taivaat tähdet. Kaikki. Sitten perkele piti tulla tämmöiseen saatana hörskää. Perkele, junakin hyvä, ettei olohuoneen läpi kulje. Missä se on se minun kartano, mikä sä mulle lupasit? Saatana tämmönen paska rottelovua. Seinät kuatuu pialle. Ovet irtoo, perkele, osla oksa ees oven ruuvattua. Rottia kulukoo pitkin lattiota, on ees kissalle ruokoo rotiista. Saatana, saatana. Ei jumalauta. Ei nämä kiinni pysy, ei vittu. Perkele, kun kiinnekin tippuu piipusta sisään. Saatana tätä rottelotaa. Mennäkö muovi? Kitka pois jaloista, saatana, sinutakaan on mihinkään. Perkeleen ratkula. Yhtä tyhjän päivälle oisko tuo okko tuolla pihalla. Saatana, kun söisit nuo ratasiet pois. Vieläkö nää sillä pihalla oot, häh? Kuuletko nää minua? Perkele, kuuntele tuokaan mitään, saatana. Ei ois saatana tarvita tähän mörskään tulla. Ois perkele mörkä, ois kartana. Ja ois kissalle ruokko, mutta ei tuommoisen perkeleen matkaa piti lähteä. On se saatana tuokin, kun tuossa ajelovi. Päästääkö se tuossa on? Ei helvetti, kun uskalla pihalle mennä, kun tiedä milloin se pialle tulloo. Samanlainen juoppo on kuin sinäkin ja vielä rattiin lähtö. Sinä onneksi joit se autos, niin ei tarvii ennen lähteä rattiin. Sinä ei uskalla pihaankaan lähteä tästä menemään. Saatana nuo kylän juopat ajeloo miten ajeloo. Tiedä ikinä milloin se pialle kohahtaa. Kyllä on niin turvaton paikka tämä. Ei oo hetken siunoman rauhaa tiedä. Aina on jotain. Milloin on kollia pihassa, milloin kulkoo junalat, milloin on rattijuoppoja ja enää perkeleen rottia. Guten Tag. Ni hao. Hola.
Perkele! Saatana! Älä! Jaa, se näyttäisi olevan valmis nyt. Otas rahat tästä. No kiitos vaan oikein paljon tuosta homman hoitamisesta, että otapa rahat ja mennään jatkamaan elämiämme tästä kukin tahoillemme. Kiitos. No kiitos nyt oikein paljon, et viittesit tehdä tämä hommaa. Ihan mä olen tyytyväinen tähän. Ole hyvä, tässä on rahat. Morjes! Oikein hyvän työn teit kyllä tässä, että olen kyllä ihan tyytyväinen. En ois osannut itse. En ainakaan noin nopeasti. Että kiitos vaan, tässä on rahat, ole hyvä, heippa. Kiitos vaan, ihan tyhjältä näyttää kaivo, että rahas oot ansainnut, että kiitos vaan, että ole hyvä, tässä on, kiitos vaan. Kiitosta vaan oikein paljon, että tämmöisiä ryhdyit, että viitit, että jaksoit, että kiitosta vaan. Ei vittu, pitikö just tälle päivälle? Voi vittu! Voi vittu, nyt on niin lähellä, että voi vittu. Ei vittu. Tääkö, ei voi mennä vittu kertaakaan kunnolla. Vittu. Oi vittu, nyt jos ois ase, niin voi vittu, että lähtis, voi saatana. Perkele!